Ja sitten pyydän salia hiljentymään ja kuuntelemaan edustaja Tuupaisen sanomaa. Mahdolliset neuvonpidot ja palaverit on syytä siirtää istuntosalin ulkopuolelle. Kiitoksia. Odotellaan vielä tämä. Tässä on käynnissä vielä kokoustoimintojen siirtäminen niin paremmin sopiviin tiloihin. Ja edustaja Tuupainen, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa herra puhemies. Luovan työn tekijät ja yrittäjät, eli Lyhdyn lähes 70 jäsenjärjestöä, ovat ottaneet kantaa käsiteltävään lakialoitteeseen otsikolla Järkeä tekijän oikeuslaki. Muutama kommenttini lakialoitteesta. Kansalaisaloite ei parana esittävien taiteilijoiden, tekijöiden ja sisällöntuottajien asemaa, eikä palvele laillisia palveluja haluavien kuluttajien etua. Toteutuessaan aloite saattaa vaarantaa sisältöalojen työpaikat ja heikentää kotimaisen sisällöntuotannon toimintaedellytyksiä. Aloite saattaa vaikeuttaa digitaalisten palvelujen kehittämistä ja tekee Suomesta turvasataman kansainväliselle verkkopiratismille. Aloite saattaa viedä pohjan oppimateriaalituotannolta laajalla pakko-otolla. Kyse on myös työpaikoista ja kotimaisten yritysten kilpailukyvystä sekä kansalaisten oikeudesta saada tietoa, oppia, iloa ja elämyksiä. Kulttuurin ja joukkoviestinnän alalla toimii maassamme yli 15 000 yritystä ja ala työllistää noin 3,2% työvoimastamme. Arvoisa puhemies! Esitys saattaisi tehdä Suomesta turvasataman kansainväliselle piratismille. Miksi? Siksi, että ehdotus kannustaa oikeuksien loukkaamiseen monin tavoin. Sen mukaan verkosta saisi vapaasti kopioida sinne laittomasti laitettuja sisältöjä. Siksi, että poliisi ei voisi tutkia vakaviakaan oikeuden loukkauksia, koska rikoksesta tehtäisiin pelkkä rikkomus, jos sen tekijä ei toimi ansiotarkoituksessa. Piraattipalveluja voisi perustaa avoimesti, kun palvelujen tarjoajan hyvitysvelvollisuus poistettaisiin. Siksi, että tuomioistuimella ei enää olisi oikeutta määrätä teleoperaattoria selvittämään tekijän oikeusrikoksen uhrin pyynnöstä sitä, kuka levittää hänen teoksiaan laittomasti. Arvoisa puhemies, kirjojen ja lehtien kustantajat, TV-yhtiöt sekä elokuva, musiikki ja peliteollisuus panostavat digitaalisiin sisältöihin. Suomen hallitus on tukenut vahvasti digitaalisten markkinoiden edistämistä. Aloite toimii tätä tavoitetta vastaan ja ajaisi lailliset palvelut kohtuuttoman tilanteeseen. Esityksen mukaan kaupallisten verkkotallennuspalvelujen tulisi saada TV-ohjelmat käyttöönsä sopimatta ja ilmaiseksi. Nämä kaupalliset palvelut katsottaisiin yksityiseksi kopioinniksi, vaikka ne laskuttavat kuluttajia. Esitetty muutos saattaisi vääristää markkinoilta. Ulkopuoliset palveluntarjoajat saisivat käyttää ilmaiseksi TV-yhtiöiden ohjelmasisältöä samalla kuin ne kilpailisivat TV-yhtiöiden omien verkkopalvelujen kanssa. EU-komissio on kirjeessään Italian hallitukselle vahvistanut, että verkkotallennuspalveluita ei voi pitää tekijänoikeusdirektiivin mukaisesti yksityisenä kopiona. Arvoisa puhemies, vielä muutama lause. Aika käy. Tekijänoikeuslaki on jatkuvassa uudistusten kierteessä. Paraikaa sitä valmistellaan OKM:ssä. Lakia tulee kehittää niin, että siinä huomioidaan kuluttajien, luovan työntekijöiden ja toimialan yrittäjien tarpeet. Edellä esittämäni perusteella tunnustan olevan erittäin kriittinen kansalaisaloitteen hyväksymisen suhteen, kun se myöhemmin valiokuntakäsittelyn jälkeen palaa tämän salin käsittelyyn. Tämä on minun henkilökohtainen mielipiteeni, ei siis eduskuntaryhmäni. Kiitos. Jos tehdään niin, että otetaan tässä pari puheenvuoroa ja sitten mennään debattiin sen jälkeen. Edustaja Tynkkynen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tekijänoikeuslaki tunnetusti jakaa mielipiteitä. Karkeasti keskustelussa on jaettu ihmiset kahteen leiriin. Toisaalta
kulttuurin tuottajiin, toisaalta kulttuurin kuluttajiin, siis tekijöihin ja käyttäjiin. Tällainen vastakkainasettelu on kuitenkin vanhentunutta, se on harhaanjohtava ja se on tämän keskustelun kannalta vahingollista. Ilman tekijöitä ei tietenkään ole käyttäjiä millekään kulttuurin tuotteille. Toisaalta aika harva kulttuurin tuotos saavuttaa suuria yleisöjä ja sitä kautta tuo tuloja tekijöille, ellei niitä käyttäjiäkään ole. Nykyään onneksi yhä useammin tekijät toimivat vuoropuhelussa ja yhteistyössä käyttäjien kanssa, ja toisaalta käyttäjät monissa tilanteissa saattavat olla itse tuottamassa kulttuurin sisältöjä. No, riippumatta siitä, mihin leiriin tai koulukuntaa itse kukin tässä keskustelussa itsensä lukee, niin voisin kuvitella, että on tunnistettavissa joitakin yleisiä periaatteita tekijäoikeuslainsäädännössä, joita aika laajalti voitaisiin yhdessä kannattaa. Ensimmäinen on nähdäkseni selkeys. Nykyinen tekijäoikeussääntely on aika vaikea hahmottaa jopa parkkiintuneelle juristille, saatikka sitten jollekin tavalliselle koululaiselle tai kotiäidille. Klassinen esimerkki tästä on vaikkapa YouTube-videot. Jos YouTube-videoita katsoo suoratoistona, siis suoraan verkossa, niin se on yleisimmän tulkinnan mukaan ihan laillista. Mutta jos saman videon upottaa vaikka omaan blogiinsa tai lataa sen saman videon koneelleen, niin jälleen yleisimmän tulkinnan mukaan se saattaakin olla laitonta. Ja sanon nimenomaan yleisimmän tulkinnan mukaan, koska jopa asiantuntijoiden kesken on vähän eriäviä näkemyksiä siitä, että mikä on laitonta, mikä laillista. No, yleensäkin on aika hankalaa, jos yhteiskunnassa on epäselvää, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Se koko ajan joutuu miettimään, että missä se laillisen ja laittoman raja menee. Ja sen takia varmaankin selkeydessä ainakin on parantamisen varaa tekijänoikeuslaissa. Toinen luultavasti aika laajalti jaettu periaate voisi olla tehokkuus, sanan siinä merkityksessä, että tekijänoikeuslaki saavuttaa sille asetetut tavoitteet mahdollisimman vähäisellä byrokratialla ja niin, että sen toteuttaminen on kaikille osapuolille mahdollisimman helppoa. Tämäkään periaate ei kauhean hyvin nykylainsäädännössä valitettavasti toteudu. Olen itse esimerkiksi jättänyt kirjallisen kysymyksen siitä, minkälaisia korvauksia peritään DJ:ltä. Meillä on sellainen tilanne, että pahimmassa tapauksessa DJ, joka soittaa tuolla jossain klubissa tai bileissä musiikkia levyiltä, hän saattaa joutua maksamaan 4 eri kertaa samasta soittamastaan kappaleesta. Ja oli sitten mitä mieltä yleensä tekijän oikeuksien korvausten tasosta ja laajuudesta, niin se, että samasta teoksesta voi joutua maksamaan 4 eri kertaa, niin tuskin on kauhean järkevää. No, kolmas toivoisin aika yleisesti tunnustettu ja toivottu periaate voisi olla kohtuus, josta tasavallan presidenttikin hyvin omassa avauspuheenvuorossaan taannoin puhui. Kohtuus ei ole tietenkään helppo määrittää, varmasti riippuen siitä, että millä puolella neuvottelupöytää istuu, niin se näkemys kohtuudesta voi olla aika erilainen. Mutta uskon, että osa nykylainsäädännön piirteistä varmaan useimmista meistä tuntuu aika lailla kohtuuttomalta. 3 minuuttia. Anteeksi, olin luullut, että on 5 minuutin raja. Ja sitten edustaja Pekonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, on hyvä, että keskustelua tekijänoikeuksista käydään, sillä tekijöiden, taiteilijoiden ja kulttuuri- ja sisältöalan yritysten toimeentulo perustuu keskeisiltä osin tekijänoikeuteen, ja tekijänoikeuslaki on tällä hetkellä vaikeaselkoinen ja mutkikas. Selvää on, että parannuksia tekijänoikeuksiin tarvitaan, ja ministeri Arhinmäen johdolla opetus- ja kulttuuriministeriössä onkin käynnissä tekijänoikeuslain muutoshanke, joka on tarkoitus tuoda eduskuntaan nyt keväällä hallituksen esityksenä. Erilaisten sidosryhmä- ja asiantuntijatapaamisten, keskustelujen ja tiedonhankinnan jälkeen on arvioitu erilaisia toteuttamisvaihtoehtoja ja niiden mahdollisia vaikutuksia, ja parhaillaan on syntymässä ehdotus asiaa koskevaksi lainsäädäntöratkaisuksi. Aloite on laadittu ilman vaikutusten arviointeja, ja se sisältää muun muassa virheellisiä käsityksiä nykyisestä laista. Esimerkiksi johdanto-osassa todetaan, että luvattoman aineiston verkosta lataaminen olisi rangaistavaa. Monet sääntöehdotukset ovat epäselviä ja joissain tapauksissa ristiriidassa toistensa kanssa. Arvoisa puhemies, aloitteelle kerättiin tukea harhaanjohtavalla viestinnällä, sillä aloitteen virallinen tiivistelmä ja sen mainonta eivät ole vastanneet aloitteen sisältöä.
Valtaosa allekirjoittajista ei ole myöskään voinut tietää, mitä vain juristeille aukeavat ja 17-sivuiset pykälämuutosesitykset sisältävät ja mitä ne aiheuttaisivat. Aloitteessa on kuitenkin myös joitain yhtymäkohtia ministeriössä valmisteilla olevaan esitykseen, kuten esimerkiksi ehdotukset käyttöoikeuksista maksettavien korvausten kohtuullisuudesta ja kohtuullisuuden määrittelystä laissa sekä ylipäätään lain selkeyttämisestä. Arvoisa puhemies, aloite sisältää siis hyviä ja kannatettavia asioita, mutta tällaisenään aloitetta ei voida hyväksyä. Aloitteen tulee silti saada arvokas ja asianmukainen kohtelu eduskunnassa. Toivon siis, että sivistysvaliokunta tekee aloitteesta mietinnön, joka käsitellään eduskunnan täysistunnossa. Ja nyt pyydän edustajia, jotka haluavat tästä aiheesta osallistua debattiin, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Savola, olkaa hyvä. Puhemies, laittomat palvelut valitettavasti toimivat monelta osin jopa paremmin kuin ne lailliset palvelut, kun verkosta ladataan asioita. Ja tämä asia, joka tarvitsisi kyllä muutoksia, tulisi panostaa niihin toimenpiteisiin, että nämä lailliset palvelut tuotaisiin yhtä toimiviksi ja helppokäyttöisiksi kuin tämä laittoman materiaalin levitykseen käytettävät järjestelmät. Tämä on ongelma ja kysyisinkin ministeri Arhinmäeltä siitä, mitä tälle asialle aiotaan tehdä. Toinen hyvin vakava asia ja hankala asia on se, että hyvitysmaksu, mikä seuraa yksityisestä kopioinnista, se on tässä nykyisessä laissa hieman ehkä jälkeen jäänyt. Joudutaan maksamaan tätä vanhaa niin sanottua C-kasettimaksua ulkoisista kovalevyistä, digitaalisista audio- ja videotallentimista, mikä ei välttämättä ole tätä päivää. Oletteko ministeri tekemässä toimenpiteitä tämän asian suhteen, että tähän saataisiin parannuksia? Edustaja Vahasalo. Kaikki ymmärtävät sen, että toisen omaisuutta ei saa ottaa luvattomasti käyttöön. Mutta jos se omaisuus onkin jossain digitaalisessa muodossa, onko silloin tällä omistajalla vielä samat oikeudet? Ja tästä muun muassa on nyt kysymys. Hallitusohjelmassa seisoo, että hallitus lähtee siitä, että kulttuurilla on keskeinen asema yhteiskuntaa rakennettaessa. Ja meidän tulee turvata myös luovan alan työntekijöiden toimeentulo. Ja edustaja Peltonen. Arvoisa puhemies, niin hyvä kuin kansalaisaloitteen mahdollisuus onkin, niin on tietenkin ikävää, että näissä aloitteissa sitten vääristetään asioita ja perustellaan niitä virheellisesti, että tietenkin olisi hyvä lähteä todellisuudesta liikkeelle. Musiikintekijä Markus Nordenstreng on sanonut, että aloitteessa ei todellisuudessa ajeta juuri mitään niitä asioita, joihin johdannossa viitataan, johon myös edustaja Pekonen tuossa äsken puheessaan viittasi. Tähtäimenä ovatkin huomattavat tekijänoikeuksien kavennukset, siis kulttuurin tekijöiden ja sisällöntuottajien aseman konkreettinen heikentäminen Suomessa. Eli kun tämän aloitteen käy loppuun asti läpi, niin huomaa, mikä tämä todellinen sisältö ja lopputulos on. Aloite ajaa varsin yksipuolisesti käyttäjien asiantekijöiden kustannuksella. Musiikin ohella elokuvista, televisio-ohjelmista, e-kirjoista, valokuvista, tietokoneohjelmista tulisi suomalaispiraateille laillista riistaa. Tätä emme varmaan halua. Edustaja Kivelä. Arvoisa herra puhemies. Todellakin ajoittain vaikuttaa siltä, että tekijänoikeusasiat ovat melkoista rakettitiedettä, joka ei jokaiselle aukea. Ja siinä mielessä on tärkeää, että tekijänoikeuslainsäädäntöä uudistettaisiin ja yksinkertaistettiin. Ja ylipäätänsä, että yhteiskunnassa käytäisiin laajempaa keskustelua tekijänoikeuksista. Mutta tämä aloite on kyllä mielestäni monella tapaa ohilaukaus. Tällä ei tällaisenaan saavuteta sitä, mitä tässä asiassa pitäisi saavuttaa. Outona pidän myös sitä, että aloitteen tekstissä ikään kuin esitetään eduskunnalle vaateita, miten eduskunnan tämä tulisi käsitellä. Eiköhän se ole kuitenkin eduskunnan asia itse päättää, miten se tätä käsittelee. Edustaja Modig. Arvoisa puhemies,
Jo tähän mennessä käytettyjen kommenttien perusteella on aivan selvää, että me ollaan yhtä mieltä siitä, että tekijänoikeuslainsäädäntöä tulee uudistaa. Se on hyvin sekava ja siellä on kohtia, jotka ovat aivan epäloogisia. Edustaja Tynkkynen mainitsi DEIn ammattia tai harjoittavan ihmisen tilanteen. Nämä ovat selkeitä esimerkkejä siitä, minkä takia sitä pitää uudistaa. Ja juuri tätä keskustelun pohjaksi meidän tämä aloite pitää ottaa. Mä olen aivan samaa mieltä siitä, että tässä on tiettyjä esityksiä, jotka heikentävät meidän mahdollisuuksia torjua piratismia. Ja sen takia en pysty itse tätä kokonaisuutena kannattamaan. Mutta tässä on myös hyviä. Sisällä on myös hyviä esityksiä, joille löytyy ihan perustelunsa. Jotkut niistä tulevat ministeriön paketissa myöhemmin keväällä. Se, mihin meidän pitäisi päästä tekijänoikeuslainsäädännössä, on juuri se, mihin sivistysvaliokunnan puheenjohtaja Vahasalo viittasi. Se pitää mieltää varkaudeksi, kun sä otat toisen omaa, vaikka se olisi joku tiedosto. Mutta tällä hetkellä laki on kuitenkin järkevä siinä mielessä, että yksittäisen kappaaminen, lataaminen ei ole rangaistavaa, mutta suurimääräinen jakaminen, se johtaa hyvitysvelvollisuuteen. Eli meidän pitää saada ihmiset ymmärtämään ja kokemaan se, että missä menee oikein ja väärän raja. Ja myöskin tämän lainsäädännön pitää tehdä tekijänoikeuksien puolustamisesta oikeutettua, koska nyt tämä keskustelu on niin poteroitunutta, mikä tämän kansalaisaloitteen kohdalla on nähty. Ja poteroitunut keskustelu, kuten tiedetään, ei ole hedelmällistä. Edustaja Alatalo. Kyllä tämä aloite on susi lammasten vaatteissa. 17 sivua juridista tekstiä, jossa yksityisomaisuus, luovan työn tulos voidaan käyttää ilman korvausta pirattien kesken. En tiedä, ovatko kaikki allekirjoittajat tutustuneet tähän paperiin. Tämä aloitteen sisältö on sama kuin laillistettaisiin varsinaisen tavaran tietoinen ostaminen hämärämiehiltä. Kyllä tässä täytyy sanoa, että edellinen laki on siinä mielessä selvä, että jos sä tuotat vahinkoa, kun rikot tätä oikeuden loukkaa ja loukkaat oikeutta, niin silloin sä olet tehnyt rikoksen, mutta tässähän poliisi ei voisi tutkia vakaviakaan oikeuden loukkauksia, koska rikoksesta tehtäisiin pelkkä rikkomus. Ja piraattipalveluja voisi perustaa avoimesti, kun palvelujen tarjoajan hyvitysvelvollisuus poistettaisiin. Tässä on hyvin paljon ikäviä piirteitä, mutta siitä olen samaa mieltä, mitä tässä edustajat ovat kysyneet, että voitaisiko lisensoinnilla parantaa näitä laillisia palveluja. Mieluummin Spotify kuin Pirate Bay. Eli se, että ihmisillä olisi mahdollisuus todellakin käyttää erilaisia digitaalisia sisältöjä helpommin ja maksullisesti. Silloin ei tarvittaisi näin monimutkaisia aloitteita. Edustaja Nylander. Arvoisa puhemies, tämä aloite on kieltämättä hyvin ristiriitainen. Tavoitteet otsikkotasolla eivät todellakaan vastaa tätä sisältöä. Ja tämä on syytä sanoa ääneen nyt heti, kun tämä keskustelu on alkamassa. Me emme esimerkiksi missään nimessä voi hyväksyä niitä aloitteen ehdotuksia, jotka tosiasiassa laillistaisivat nettipiratismin. Ja tätä ei tietysti markkinoida tällä tavalla, mutta se johtaisi siihen. Mutta tietysti mekin kannatamme, että tämä aloite saa asianmukaisen käsittelyn valiokunnassa. Ja tämä voidaan varmasti nähdä keskustelun avauksena. Ja me odotamme suurella mielenkiinnolla ja innolla tätä ministerin Arhinmäen tänne tuomaa lakipakettia, koska uudistuksia tarvitaan takuuvarmasti. Se on osittain hyvin vanhentunut lainsäädäntö, mutta ei tällä tavalla kuin mitä esitetään ja toivotaan tässä aloitteessa. Edustaja Alanko-Kahiluoto. Sivistysvaliokunnassa käsitellään aika useinkin erilaisia tekijänoikeusasioita ja sivistysvaliokunnan lähtökohtana on aina ollut se, että tekijänoikeuslainsäädännön pitää turvata tekijöille oikeudenmukainen korvaus luovan työn tuloksista. Yhtäältä tekijänoikeuslainsäädännön tehtävänä on turvata se, että luovan työn tekijöillä on mahdollisuus tehdä luovaa työtään. Toisaalta tältä lainsäädännöltä odotetaan myös sitä, että kansalaisilla olisi yhdenvertainen mahdollisuus nauttia luovan työn hedelmistä, on sitten kyse tieteestä tai taiteesta tai keksinnöistä. Ja lainsäädännön sitten pitäisi vastata näihin ikään kuin molempiin vaatimuksiin. Tästä lakiehdotuksesta tai kansalaisaloitteesta näkee sen, että minkälaisia monenlaisia uudistusvaatimuksia tähän tekijänoikeuslainsäädäntöön kohdistuu. Ja on tietysti ymmärrettävää, että niihin yhtä aikaa vastaaminen on melko mahdoton tehtävä.
Siksi olenkin itse asiassa kiinnostunut kuulemaan, että minkä tyyppisiä esityksiä ministeri Arhinmäki on tuomassa valiokunnan käsittelyyn ja voisimmeko jo tämän hyvin niin kuin monimutkaisen ja sisäisesti ristiriitaisen kansalaisaloitteen käsittelyssä jollain tavalla ennakoida sen, että mitä hallitukselta on tulossa, koska on melko selvää, jaha, että... nyt minuutti on täynnä. Melko selvää on haluaako se, ministeri Vapaavuori puhua seuraavaksi? Että lakiesitystä kokonaisuudessaan hyväksy. Pyydän noudattamaan näitä määräaikoja, näin saamme mahtumaan enemmän puheenvuoroja, eikä yrittämään puhua puhemiehen kanssa päällekkäin. Ministeri Vapaavuori, 5 minuuttia puhuja-aitiosta, olkaa hyvä. Anteeksi, Arhinmäki. Niin, arvoisa puhemies, mielellään linjaan myös ministeri Vapaavuoren puolesta, ja toivon mukaan Vapaavuori on kaikista minun linjauksista, esimerkiksi veropolitiikan osalta samaa mieltä, niin hallituksen työskentelykin olisi paljon helpompaa. Mutta arvoisa puhemies, yritän tässä kertoa niitä asioita, joita me ollaan tuomassa ja mitä me ollaan käsittelemässä ministeriön kautta. On tärkeää, että kansalaisaloite on sen tyyppinen, että se tuodaan suoraan eduskuntaan ja eduskunta sitä käsittelee, eikä niin, että ministeri tai ministeriö etukäteen ottaa kantaa siihen, että miten eduskunnan pitäisi toimia. Mun mielestä se on tärkeä perusperiaate kansalaisaloitteissa. Edustaja Kivelä totesi, että nämä tekijänoikeuslait on jonkunlaista rakettitiedettä. Ehkä ei ihan rakettitiedettä, mutta ei se kauhean on epäonnistunutkaan ilmaisu ollut, koska nämä on hyvin hankalia ja monimutkaisia, joka näkyy myös tässä keskustelussa ja näissä pykälissä. Näissä on monta eri toimijaa, joilla on erilaiset vastakkaisia intohimoja, ja meidän pitäisi löytää sellaisia ratkaisuja, jotka on tyydyttäviä. Mä oon antanut toimeksiannon siitä, että miten pitäisi uudistaa tässä vaiheessa tekijänoikeuslakia, ja tähän toimeksiantoon kuului 5 kohtaa. Ensimmäinen kohta on se, että kohtuullista korvausta koskevat tekijänoikeuslain säännökset pitäisi katsoa uudestaan. Toinen kohta on se, että luvattoman verkkojakelun vastaiset toimet pitäisi katsoa, ja niiden kohtuullisuus, muun muassa se, että miten reagoidaan näihin luvattomiin verkkojakeluihin. Kolmas on se, että televisio-ohjelmien verkkotallennuspalveluiden lainmukaisuus pitää katsoa uudestaan. 4 on hyvitysmaksujärjestelmän uudistaminen, ja 5 kohta on eräiden äänitallenteiden suojaan liittyvät kysymykset ja sopimuslisenssisäännöksien parantaminen. Ihan lyhyesti muutama huomio näistä, minkä tyyppistä ajattelua on takana. Kohtuullinen korvaus on iso kysymys, jos ajatellaan, että mistä tekijänoikeuksissa on kysymys. Kysymys on siitä, että luovien alojen tekijöille, taiteilijoille, kulttuuri-ihmisille, heidän työnsä tulos on ne luovat teokset. Heidän pitää saada korvaus siitä tehdystä työstä samalla tavalla kuin kuka tahansa muu työntekijä saa tehdystä työstä. Valitettavasti usein sopimustilanteessa osapuolet ei ole tasapainossa. Voi olla niin, että vastakkain on suuria yrityksiä, suuria mediakonserneja, suuria viihdealan yrityksiä ja yksittäinen tekijä toisella puolella. Nyt pitää selvittää se, että miten näistä neuvottelutilanteista tasapainoisemmat. Meillä on sopimusvapaus ja tietenkin jokainen yksittäinen tekijä pohtii sen, että hyväksyykö sopimusta, mutta käytännössä tilanne on se, että jos vastakkain on se, että hyväksyy kohtuuttoman sopimuksen tai ei saa työtä toimeentuloa ollenkaan, niin on pakotettu tähän. Esimerkiksi nykyistä kollektiivisempi sopiminen voisi olla se, että tekijät eivät joudu yksin neuvottelemaan, vaan heillä olisi vahvempi selkänoja takana. Edustaja Savola kysyi hyvitysmaksujen uudistamisesta. Se on yksi niistä asioista, jonka olen tähän toimeksiantoon laittanut. Se on yksi hankalimmista kysymyksistä. Hyvitysmaksut on korvausta siitä työstä, mitä luovien alojen tekijät on tehnyt. Ja jos katsoo hyvitysmaksujen tasoa, niin se on romahtanut viime vuosina. Tekijät ei saa enää sitä kohtuullista korvausta hyvitysmaksun kautta. Ongelma on se, että nykyinen järjestelmä on koko ajan jäljessä. Laitteet uudistuvat, kopiointilaitteita voi käyttää paljon muihinkin asioihin kuin tekijänoikeussuojattujen materiaalejen kopioimiseen, ja meidän pitäisi päästä sitä eteenpäin. Asetin selvityshenkilön, joka yritti hakea uutta ratkaisua, mutta siitä ei löytynyt
hän esitti ratkaisun, mutta siitä ei löytynyt yksimielisyyttä. Nyt käydään edelleen neuvotteluja siitä, että mikä voisi olla ratkaisu, joka tyydyttää kaikkia osapuolia. Ja tärkein lähtökohta siinä on se, että hyvitysmaksujärjestelmän pitää kohtuullisesti korvata tekijöille toimeentulo. Edustaja Savola kysyi myös laillisista palveluista. Me ollaan kannustettu niihin ja ollaan myös taloudellisesti tuettu siitä, että saataisiin laillisia palveluita. Paras tapa toimia piratismia vastaan on se, että meillä on hyviä, laillisia, käteviä kanavia, jota kautta voi hakea elokuvia, TV-ohjelmia, musiikkia, se mitä haetaan. Ja sitä kautta myös tekijät saavat kohtuullisen korvauksen. Televisio-ohjelmien verkkotallennuspalvelut on nyt kähtänyt ehkä pisimmälle eteenpäin. Osapuolet on saatu keskustelemaan keskenään ja neuvottelemaan keskenään, ja viime kuussa syntyi kompromissiratkaisu siitä, että miten tämä oikeudellinen puoli saadaan hoidettua, ja sen pohjalta me luodaan nyt lainsäädäntöä ja pykäliä. Eli tässä on niinku kuvaus siitä, että minkä tyyppisiä asioita me viedään eteenpäin, minkälaisia ratkaisuja haetaan, mutta mä voin suoraan sanoa, että ne on erittäin vaikeita. Nämähän on asiat, jotka jakaa ei vain puolueita, vaan ihmisiä puolueiden sisällä, ja nämä on kysymyksiä, jotka tekniikan kehittyessä, niin ollaan koko ajan tietyllä tavalla jäljessä, miten löydetään ratkaisu, jonka tärkein asia on se, että tekijöiden toimeentulo turvataan, ja miten samalla se pystytään nykyiseen digitaaliseen maailmaan soveltamaan. Ja sitten jatketaan toinen kierros debattia. Edustaja Filatov, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, useamman kerran olen törmännyt tilanteeseen, jossa nuori on kysynyt, että onko joku asia luvallista. Ja sitten kun on asiantuntijoilta kysynyt, että saako näin tehdä, niin vastaukset ovat sellaisia, että edes kansanedustajan lainsäädäntötuntemuksella niitä ei kykene ymmärtämään. Saatikka sitten tavallisen nuoren. Eli se keskustelu, mitä tässä on käyty selkeyttämisestä, niin on varmasti välttämätöntä. On selvää, että jos ihminen, vaikka leipuri leipoo leivän, niin jokainen tietää, kuka sen omistaa ja miten sen voi myydä. Mutta resepti onkin jo hankalampi juttu. Ja samalla tavalla, kun puhutaan taiteentekijöistä, luovan työntekijöistä ja omistajuudesta, niin tullaan sellaisiin tilanteisiin, joissa ihmisten oikeuden tunto ei ymmärrä sitä, että sen tekijän pitää myös toimeentulonsa siitä saada. Ja luulen, että paitsi näiden pykälien ikään kuin rustaamisen rinnalla, niin me tarvitsisimme sitä keskustelua, että mitä enemmän sitä keskustelua, että mitä tapahtuu, jos piratismi leviää. Mitä se tarkoittaa koko yhteiskunnalle, mitä se tarkoittaa niille ihmisille, jotka yrittävät leipänsä ansaita tekemällä sitä työtä, joka tekee meidän elämästämme hedelmällisempää, rikkaampaa ja myös rakentaa Suomen menestystä. Työntekijä on palkkansa ansainnut, mutta niin on myös luovan työntekijä. Edustaja Lipponen. Puhemies, tekijänoikeuslainsäädäntöä on selkeytettävä ja olen erityisen huolissani kouluista. Opetusteknologiat kehittyvät ja meillä on tavoite, että tuleva nuoriso osaa semmoisia taitoja, joilla muokataan tietoa, luodaan uutta tietoa. Siihen tarvitaan digitaalisia sisältöjä. Tänä päivänä se on hiukan harmaa vyöhyke, mitä kaikkia kouluissa voidaan tehdä. Ja sen takia toivoisin, että ministeri olisi erityisen aktiivinen ja miettisi, että kuinka voidaan sitä hyvitysmaksujärjestelmää kehittää näin, että kouluissa turvallisin mielin voidaan hyödyntää YouTube-videoita ja kuvia opetustarkoituksessa, kun luodaan uusia sisältöjä, uutta tietoa, tehdään uudella tavalla teknologiaa hyödyntäen opetusta. Kiitos. Edustaja Lehti. Arvoisa herra puhemies. Oletettavasti tulevaisuudessa näiden tekijäoikeuksien merkitys myös kansantalouden tasolla kasvaa. Suomi on ensimmäistä kertaa jakeluteiden rakentamisen suhteen tasaveroinen monen muun maan kanssa, jossa kotimarkkinat ovat suuret ja lähellä on suuria muita. Jos mietitään, kuinka vaikeaa Rapalalle tai Fiskarsin Saksille oli jakeluteiden rakentaminen, digitalisoituminen on tuonut suomalaisen peliteollisuuden tasaveroiseen asemaan monen muun maan kanssa. Siinä mielessä, kun laitteisto vielä muuttuu, niin tämän asian harkittu käsittely olisi myös kansantalouden tulevaisuuden kannalta merkittävä, koska suurempi osa jatkossa ihmisistä tulee saamaan ansiosa näistä asioista. Edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, ensin alkuun näiden aloitteiden käsittelystä. Minun mielestäni jokainen kansalaisaloite ansaitsee hyvän perusteellisen käsittelyn eduskunnassa ja myös lopulta tuonnin takaisin tänne saliin ja äänestykseen. Sitten tähän itse kyseiseen lakiin. Tämä lähti liikkeelle muistaakseni pikkutytön toimista, kun hän vahingossa
Kisun kappaleen oli tietokoneella ladannut. Poliisi vei tietokoneen ja vaadittiin 600 € korvauksia. Sen jälkeen heräsi keskustelu, että tarvitaan järkeä tekijänoikeuslakiin. Ja tässä aloitteessa on paljon kyllä hyvää, mutta ongelma on se, että esittelyteksti ja itse tämä pykäläteksti on kyllä aika lailla ristiriidassa, ja sen takia tätä on kovin, kovin vaikea ymmärtää, ja varsinkaan sitä, että tämän on mennyt myös osa muusikoista ja musiikin tekijöistäkin allekirjoittamaan, ja tuntuu siltä, että jonkinlaista oikeusturvaa myös näiden aloitteiden tekemisen puolelta pitäisi vahvistaa, että ne olisi ainakin yhteisymmärryksessä, mitä esittelytekstissä ja itse lakimuutoksissa esitetään. Edustaja Tolppanen. Kun puhumme tekijänoikeuksista, niin tosiaankin silloin kysymys siitä niin, että tekijä saa palkan siitä työstään, mitä tekee. Tuolla Ylen puolella aikoinaan, tässä on tämän Yhtyneet-sopimuksen puolella, käytiin aika kovakin kiistaa tekijänoikeuksista. Siellähän tilanne oli se, että kun tehdään radio-ohjelma tai televisio-ohjelma, niin uusinnoista maksettiin 50% alkuperäisestä hinnasta nimenomaan freelance-ohjelmatyön tekijöille. Tästä nyt pois lukien sitten nämä pikauusinat, mitä silloin tuli. Mutta digimaailma muutti sitten kaiken. Ja siellä päästiin neuvottelutulokseen, missä nostettiin tämän ensimmäisen tuotteen hintaa. Ja sillä tavallaan kompensoitiin niitä menetyksiä, mitä myöhemmin tulee mahdollisesti siitä, että näytetään uusiksi tai että netistä voi katsoa. Nyt on aika vaikea nähdä niin, että voitaisiin esimerkiksi yksittäisestä levystä maksaa niin suurta summaa, että siitä ei enää tarvitsisi maksaa tekijänoikeuksia. Ja varsinkin kun luovan alan ihmisillä on vaikeuksia esimerkiksi saada kunnollinen eläke aikaiseksi itsellensä, niin olisi kyllä hyvä, että tähän ei puututtaisi semminkään, kun tämä mahdollistaa sen piratismin. Edustaja Kivelä. Herra puhemies, nimensä mukaisesti nimenomaan on kysymys siitä, että tekijä saa korvauksensa. Tämä kaikki on tietysti seurausta siitä, että maailma on monimutkaistunut ja tekniikka on kehittynyt ja lainsäädäntö on jäänyt jälkeensä, mutta koko ajan on pidettävä huoli, että nimenomaan tekijä saa työstään oikeudenmukaisen korvauksen. Toki on näitä rajuja ylilyöntejä, että 9-vuotiaan tietokone takavarikoidaan. Siinä mielessä todella, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin on hyvä, että tätä keskustelua yhteiskunnassa käydään ja ollaan ajan hermolla. Ja että lainsäädäntö on sillä tasolla, että myös vastaisuudessa luovan työn tekijät saavat oikeudenmukaisen korvauksen. Minä ainakin jos elän 80-vuotiaaksi, niin kun 2036 vuonna loppuu, kun 70 vuoteen pidennettiin näitä oikeuksia, niin kyllä minä mielelläni maksan siitä, että Olavi Virran perilliset saavat korvauksia. Edustaja Elsi Katainen. Puhemies, jokaisessa laissa epäkohtien ilmetessä on totta kai asiallista ja järkevääkin tarkastella sitä lainkirjainta, josko siellä jotakin epäkohtia olisi. Monet kansalaiset näin on tässä kohtaa näköjään kokeneet, koska näin vahvana merkkinä kansalaisaloitteen muodosta tämä haluttiin antaa. Kuitenkin tämä tekijän oikeuslaki turvaa nimensä mukaisesti tekijää, eikä tätä lakia saa todellakaan muuttaa siten, että se heikentäisi missään olosuhteissa tekijän oikeutta siihen omaan teokseensa millään tavalla. Teoksen levittämisestähän tässä on se rikos, yksityinen käyttö ei, ja tässä aloitteessa vaaditaan myöskin, että levittämisestä koituvat rangaistukset lievennettäisiin. Ja tässä nimenomaisessa tapauksessa netistä lataamisessa lain rikkominen on niin helppo toteuttaa omalta koneelta, vaikka omalta kotisohvalta, ja suhteellisen vaikea jäljittää, että mielestäni lieventämistä ei todellakaan saa sallia. Ja tämän kansalaisaloitteen suurin arvo minun mielestä onkin siinä, että se nostaa tämän vaikean asian keskusteluun. Edustaja Rundgren. Arvoisa puhemies, tämän kansalaisaloitteen tavoitteethan ovat sinänsä hyvät, mutta vaikuttaa siltä, että suurin osa allekirjoittajista on lukenut vain aloitteen alussa olevan kappaleen, jossa todetaan, että aloitteella pyritään korjaamaan ylilyönnöt verkkovalvonnan ja vahingonkorvausten osalta sekä parantamaan artistien ja muiden sisällöntuottajien asemaa. Aloitteeseen sisältyvät keinot ovat kuitenkin
suuressa ristiriidassa näiden pyrkimysten kanssa. Kysymyshän on lyhyesti sanottuna siitä, että luovan työn tuottajat, kuten musiikin, elokuvat, sanomalehdet, kirjat, esitelmät, kuvat, monet muut teokset, myös koulujen oppimateriaalit, nehän ovat digitaalisessa muodossa. Niin tekijöiden kuin kuluttajienkin etu on, että kehitetään järjestelmä, jolla teokset saadaan laillisesti ja edulliseen hintaan kuluttajien ostettaviksi. Itse haluan ja sivistyspuolue keskusta haluaa turvata luovan työn tekijöille heille kohtuudella kuuluvan palkkion ja samalla edistää kansalaisten mahdollisuuksia nauttia luovan työn antimista. Edustaja Erkki Virtanen. Kansalaisaloite on hieman kuin se entisen juristin kynästä, joka tunnetusti selvitti epäselvät ja sotki selvät asiat. Tämä osoittaa myöskin sen, minkälaisia vaikeuksia kansalaisaloitteeseen saattaa liittyä. Täällä käyty keskustelu ja ministeri Arhinmäen vastaus antavat siitä erinomaisen hyvän kuvan. Kansalaisaloitteestahan voitaisiin hyväksyä nämä hyvät puolet, mutta sitten kun täällä on käynyt ilmi, sinne jää näitä ongelmia aivan riittävästi. Ja on selvää, että tätä ei sen vuoksi voi käsitellä täällä eduskunnassa kuin normaalia hallituksen esitystä. Siitä syystä on syytä odottaa ministeri Arhinmäen varmasti erinomaista lakiesitystä tästä asiasta, mutta sitä ennen toki tässä salissa tulee tälle kansalaisaloitteelle turvata asialliset ja arvokkaat hautajaiset. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Luin tämän aloitteen huolellisesti ja minulla tuli sellainen tunne, että en ole varma, ovatko kaikki allekirjoittaneet paneutuneet huolellisesti siihen, mitä nämä pitkän aloitteen ehdotukset käytännössä tarkoittaisivat luovan alan toimijoille ja tuottajille. Itse olen kirjoittanut useita oppikirjoja ja tiedän sen alan ongelmat sen takia parhaiten. Jos tämän aloitteen ehdotukset materiaalin vapaasta käytöstä opetustarkoituksessa ilman korvausta toteutuisivat, se lopettaisi todennäköisesti oppimateriaalituotannon lähes kokonaan. Kuka ihmeessä haluaisi tuottaa mitään oppimateriaalia kirjana tai verkkoon, jos materiaalin tuottajalle itsellään ei olisi oikeuksia tuottamansa aineiston suhteen? En siis todellakaan voi kannattaa tätä aloitetta, vaikka siinä on toki hyviäkin asioita mukana. Edustaja Modig. Arvoisa puhemies, tämä keskustelu jo tässä kertoo sen, mitä monimutkainen tämä lainsäädäntö, mitä eri käsityksiä ihmisillä on. Edustaja Heinoselle nostitte esiin tämän kisugeitin, joka nosti hirveästi tunteita. Kyseessä oli pieni tyttö, jolla oli muovikannet kannettavassa läppärissä. Kukaan ei saa oikeutta selvittää IP-osoitetta yhden ladatun biisin perusteella. Näin ei ole. Lataaminen ja jakaminen on kaksi eri asiaa. Kun koneelta löytyy vertaisverkko, on yhden biisin lataaminen samalla sen jakamista. Tällöin avautuu keinot selvittää IP-osoite ja ryhtyä seuraaviin toimiin. Eli tämä on hirveän tärkeää muistaa, että tämä menee kansalaiskeskustelussa aivan sekaisin. Ja tämä Kisugeitin keskustelu, pahin puoli oli siinä, että se käänsi niin kuin tunteet negatiivisiksi tekijänoikeusjärjestöjä vastaan, että ne metsästää täällä pieniä tyttöjä, jotka olisivat vain halunnut kuunnella yhden hyvän biisin. Siitä ei ollut kyse, ja Kisugeitissäkin tekijänoikeusjärjestöt ja asianomaiset pääsivät asiasta sopimukseen ja kokivat sen molemmat loppujen lopuksi aivan oikeaksi. Ja edustaja Wallinheimo. Arvoisa puhemies, tässä keskustelussa on ollut paljon hyvääkin. Keskustelun avauksena tekijänoikeuksista tämä aloite täyttää tehtävänsä. Mutta monessa yksityiskohdassa tässä aloitteessa on monia ongelmia. Olennaista olisi nyt odottaa ministeri Arhinmäen valmisteleman hallituksen esityksen valmistumista. Kansalaisaloitteelle tulee antaa luonnollisesti asianmukainen käsittely. Luovien alojen työntekijöiden taloudellisen aseman parantaminen tulisi olla yksi tärkeimmistä tekijänoikeuslain uudistuksen tavoitteista, kuten ministeri ottikin vastauksessaan esille. Samaten olen samaa mieltä siitä, että me tarvitsemme lainsäädännön virtaviivaistamista, jotta Suomi voi pärjätä alati kiihtyvässä digitalouden kilpailussa, kuten mihin edustaja Lehti otti kantaa. Ja edustaja Tolppaselle, luovien alojen ammatin harjoitteinen sosiaaliturvan uudistus on tämän hallituksen ohjelmassa ja tulee myöhemmin tähän salin käsittelyyn. Edustaja Sankila. Arvoisa puhemies, tämän toisen kansalaisaloitteen ajatus vaikuttaa jopa sympaattiselta. On kuitenkin selvää, että aloite on vähän niin kuin entisen oppilaan ylioppilasaine,
otsikko ei vastaa sisältöä, jolloin improbaatturiahan siitä silloin tarjotaan. Vanhana bändimiehenä, en tosin niin ansioituneena kuin täällä eräät, olen hyvinkin huolissani tekijän asemasta ja oikeuksista. Niin arvoisa puhemies, tässä aloitteessa on monia kysymyksiä, joita on syytä valiokunnassa nyt tarkkaan arvioida. Työpaikat, mitä tapahtuu oppimateriaalituotannolle ja sen tulevaisuudelle, ja onko tässä riski, että tämän tyyppisellä aloitteella ja sen eteenpäin viemisellä Suomesta tehtäisiin jonkinmoinen turvasatama piratismille. Kaiken kaikkiaan kuitenkin aloite ansaitsee arvokkaan kohtelun, niin kuin eduskunta varmaankin tulee tekemään. Edustaja Alatalo. Tämä Modig on ihan oikeassa siinä, että teknologia on sellainen, että kun sä lataat, niin sä samalla myös levität, että tässä on se ongelmatiikka. Sinänsähän lataaminen ei ole rangaistava. Tästä on niin kuin harhaanjohtavaa tietoa myös tässä aloitteessa. Mutta esimerkki käytön elämästä. Timo Vuorensola, joka on tehnyt Iron Sky-elokuvan, sanoi, että heillä meni tuotantoyhtiö konkurssiin sen takia, että se levisi on netissä niin paljon, että ei ollut enää riittävästi niin kuin elokuvan katsojia. Myös moni musiikintekijä ei käy keikoilla, eikä saa sieltä rahaa, vaan on riippuvainen tästä nimenomaan tästä tekijänoikeuksista ja niistä korvauksista. Hyvä asia on se, että jos tosiaan ollaan pääsemässä tässä verkkopalveluissa eteenpäin, että tulee jonkinlainen sopimus, koska muutenhan TV-yhtiöiden ohjelmasisältö näissä verkoissa kilpailisi TV-yhtiöiden omien verkkopalvelujen kanssa. Olisin kysynyt ministeriltä, että miten, onko näissä ollut mitään tulosta näissä huomautuskirjeissä? Ranskassa käytetään huomautuskirjeitä laittomille nettilevittäjille, ja miten tämä hidastamismääräys laittoman palvelun verkkoliikenteeseen ja ennen kaikkea sitten lopulta verkkotunnuston sulkeminen? Ollaanko niissä edistytty ja miten, siis nykyisen lain pohjalta? Koska ne on sellaisia keinoja, joilla voidaan estää kyllä sitten laitonta levittämistä. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, niin kuin ministeri Arhimäkikin totesi, niin tämä on kiistanalainen aihe, ja silloin kannattaa pää pitää tietysti kylmänä, ja ratkaisu ei välttämättä ole toistaa yhden osapuolen näkemyksiä ihan kritiikittä. Aika moni kollega rohkeasti väittää täällä, että aloitteen allekirjoittajat eivät ymmärrä, mitä ovat tukemassa. Muistuttaisin, että kun te näin sanotte, te aliarvioitte paitsi näitä allekirjoittajia, niin myös teidän omia nuorisojärjestöjänne. Tämän kansalaisaloitteen takana ovat muun muassa perussuomalaisten nuorisojärjestö, Vasemmistoliiton nuorisojärjestö, sosiaalidemokraattien nuorisojärjestö, kokoomusnuoret, RKP-nuoret, vihreät nuoret ja niin edelleen. Ja jos te ette luota kansalaisiin, niin koittakaa nyt edes luottaa omiin nuorisojärjestöihin ja siinä, että joku juju tässä kansalaisaloitteessa saattaa olla taustalla. Samoin kannustan siihen, että jos olette eri mieltä tämän kansalaisaloitteen esityksistä, niin tuokaa rohkeasti pöytään omia ehdotuksianne, miten näitä tekijänoikeuslain ongelmia voidaan ratkaista omasta mielestänne paremmin, eikä vain niin, että täällä niitataan ja kumotaan näitä kansalaisaloitteessa tehtyjä esityksiä. Ja edustaja Savola. Puhemies, lainsäätäjän näkökulmasta on siis erittäin vaikea hyväksyä näitä uudistuksia, mitkä voivat väärinkäytettyyn ja mahdollistaa piratismin kasvua ja luoda sille otollista pohjaa, ja kaikki niin hyvät kuin huonotkin puolet karsittuna tämä aloite siis tekisi niin. Herra puhemies, täällä edustaja Modig hyvin viittasi tähän lataamiseen ja jakamiseen. Lataaminen on laillista, jakaminen on laitonta, ja tämä kun usein vielä tapahtuu yhtä aikaa, niin tässä tapahtuu myös inhimillisiä virheitä, tarkoitan sillä sitä, että varmastikaan sitä tietoa ei nuorisolla kaikilta osin ole, että kuinka tämä toimii ja millä tavalla se laitonta sitten on. On tehty tutkimuksia ja huomattu, että laiton lataaminen on vähentynyt, mutta silti vielä joka kolmas nuori lataa laittomasti, ja näin tapahtuu. Kysyisin teiltä, ministeri, onko mitään projekteja käynnissä, millä pystyttäisiin tätä tietoisuutta vielä entisestään lisäämään, mikä on laillista, mikä on laitonta, saamaan sitä valistusta, että ei tulisi näitä tapauksia, että sitten joudutaan valtavia korvauksia maksamaan periaatteessa hölmöyttään tehdyistä asioista. Edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, tässä 9-vuotiaan pikkutytön kisukeitissä oli kyse siitä, että tekijänoikeuksien tiedotus- ja valvontakeskus TTVK teki erityisen teho-iskun, jolla etsittiin nimenomaan
KISUn kuin valaistun albumin laittomia jakelijoita niin sanotusta BitTorrent-vertaisverkosta. Ja minulla on syytä uskoa siihen, että tämä tyttö oli siellä ensimmäistä kertaa, niin kuin he ovat kertoneet, ja teki vahingon siinä. Ja minun mielestäni silloin nämä toimenpiteet olivat kohtuuttomia, tämän tietokoneen takavarikoiminen poliisin toimesta sekä siitä TTVK:n vaatima 600 euron korvaus. Minun mielestäni olisi voinut hieman pidempään seurata sitä, kun yhden tehoiskun myötä tehdä tätä ratkaisua, mutta itse olen sitä mieltä, että en ole kannattamassa tätä aloitetta, vaan nimenomaan sitä, että meidän pitää kantaa aina huolta siitä heikommasta puolesta, ja nyt puhun siis taiteilijoista vastaan esimerkiksi musiikkibisnes tai sitten laiton jakaminen tai muu, mutta halusin tämän kisukeitin nyt ottaa esille, sillä se oli aika monelle tämän aloitteen allekirjoittajallekin se innoke. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Modig. Arvoisa puhemies. Edustaja Heinonen, minä en osaa edes ladata vertaisverkko-ohjelmaa minun tietokoneelleni. Siinä määrin se ei voi olla vahinko. Joku on sen sinne koneelle ladannut. Ei se tyttö, ei ole ollut se syyllinen, mutta se on sitten toinen keskustelu, että minkä takia se julkinen keskustelu kääntyy siihen, että tätä tyttöä, nyt tuskinpa se tyttö itsekään oli myöskään sitä tietokonetta alun perin ostanut, mutta joku muu on ottanut vastuun siitä, että se kone käyttää, se on vertaisverkossa, se jakaa tietojensa eteenpäin. Kyllä se ihan oikeasti näin menee. Lataaminen ja jakaminen on kaksi eri asiaa. Jos kyseessä olisi se, että pikkutyttö olisi mennyt hakukoneelle, hakenut KISUn biisiä, jos koneella olisi ollut vertaisverkkoa, ei olisi koskaan joutunut mihinkään TTVK:n haaviin. Se on aivan totta, että TTVK oli tämmöinen kampanja päällä, koska haluttiin seuloa piratismia sen hetken suosituimman levyn kautta. Mutta jos tätä vertaisverkkoa olisi ollut olemassa, se kone ei olisi syyllistynyt jakamiseen. Tässä on iso ero. Ja sitten ministeri Arhinmäki. Aikaisemmin muuten nämä oli kauppa- ja teollisuusministeriössä nämä tekijänoikeusasiat. Arvoisa puhemies, tuossa pohdinkin, että oliko tämä kannanotto siitä, kun on keskusteltu, että pitäisikö tekijänoikeuksien olla vanhasta muistista vai tuolla TEMin puolella. Mutta arvoisa puhemies, edustaja Filatov nosti tärkeän asian esille sen, että pitäisi tietää, mikä on luvallista ja mikä on luvatonta, tai mikä on laillista ja mikä on laitonta. Ja on niin, että se raja on hämärtynyt, ja olemme tehneet yhteistyötä esimerkiksi tekijänoikeusjärjestöjen kanssa siinä, että pyritään tukemaan kampanjoita, jossa kannustetaan käyttämään näitä laillisia palveluita, ja pyritään tuomaan esille, mitkä ovat laittomia, luvattomia tapoja toimia. Mutta kun täällä viitattiin siihen, että voi vahingossa joutua maksamaan valtavia korvauksia, niin mun ymmärtääkseni nämä valtavat korvaukset ovat tapauksissa, joissa on jaettu kymmeniä, eli satoja tuhansia tiedostoja. Ja se on niin kuin eri asia kuin se, että lataa ja sitten siinä sivussa laittomasti myös jakaa. Oleellista on nimenomaan huolehtia tekijöiden toimeentulosta ja siitä, että tekijöillä on kohtuulliset sopimukset. Ja yksi tällainen niin kuin kysymys on esimerkiksi tekijänoikeusolettama, jota suuret mediakonsernit ajan voimakkaasti freelancer-toimijoilla, luovien alojen tekijöillä, että he kertakorvauksella myyvät kaikki tekijänoikeuksensa pois. Itse olen ministerinä ilmoittanut niin kauan kuin minä vastaan tekijänoikeuksista, tämä asia ei etene. Ja aivan niin kuin edustaja Lehti tässä totesi, niin miksi tästä käydään niin kovaa kamppailua on se, että meillä ekologiset rajat tulee vastaan maailman siitä, että kuinka paljon voidaan materiaa tuottaa, niin silloin nimenomaan immateriaalisten oikeuksien, tekijänoikeuksien merkitys kasvaa, ja tämä on sillä tavalla aika perinteistäkin pääoman ja työn välistä kamppailua, joka ehkä tunnetaan jostain teorioista 1800-luvulta. Tässä on hyvin samankaltaisia piirteitä, ja tässä pitää olla nimenomaan työntekijän puolella. Tietysti kun kuuntelin tätä keskustelua, niin tämä luo aika isoja paineita niille tekijänoikeuslain uudistuksille, joita ollaan tekemässä, ja voin jo etukäteen sanoa, että koska niin kuin tässä on käynyt ilmi keskustelussa, nämä on hyvin monimutkaisia, vaikeita asioita, että en lupaa, että se paketti, joka tuodaan, niin se ratkaisisi kaikki ongelmat, eikä niin, että sen jälkeen meidän tekijänoikeuslaki olisi harvinaisen selvä ja yksinkertainen. Kyllä valitettavasti on niin, että me
pystymme joitain kohtia korjaamaan, pystymme tekemään parannuksia, mutta niitä pitää tehdä jatkossakin. Ja ihan rehellisesti myönnän, että tämä on selvästi vaikein alue omalla ministerialallani. Ja kun käydään esimerkiksi poliittisia neuvotteluja, huomaa, että kaikkien näkökulmasta tämä on erittäin haastava. Edustaja Alatalo kysyi huomautuskirje menettelystä, joka on ollut Ranskassa käytössä, ja sehän oli viime eduskunnassa sivistysvaliokunnan arvioitavana. Se lakihan ei koskaan ehtinyt käsittelyyn asti, kun vaalit tuli väliin. Sitä pidettiin asiantuntijalausunnoissa raskaana ja kalliina tapana toimia, ja ymmärtääkseni Ranskassa siitä on luovuttu. Ja yksi tämän mun toimeksiannon tehtävä nimenomaan on pohtia, että mitkä olisi niitä muita keinoja toimia, koska nimenomaan ajatus siitä, että jos joku toimii laittomasti, ei tiedosta sitä laittomuutta tai sen vakavuutta, niin siitä pitäisi jollain tavalla pystyä huomauttamaan. Tämähän oli kysymys KISU-keississäkin siitä, että ei oikeastaan ole muita keinoja puuttua tämmöiseen laittomaan jakamiseen. Mutta että tämä huomautuskirja ainakaan Ranskassa niin on luopumassa siitä, ja se lausunnot, jota siitä annettiin, niin ei ollut kaikki ollenkaan puoltavia. Kysymys näiden laittomien palveluiden hidastamisesta on yksi, jota pitää selvittää. Että pitää muistaa, että kun puhutaan internetistä, on hirveän tärkeää huolehtia siitä, että netti on avoin, huolehtia sananvapaudesta. Se ei oikein kuulu demokraattiseen avoimeen yhteiskuntaan, sellaiset tavat, jossa suljetaan kokonaan nettiä, ja se on myös teknisesti helposti kierrettävissä. Sen vuoksi olen nostanut esille ajatuksen siitä, jota nyt asiantuntijat selvittää, että onko mahdollista tehdä sillä tavalla laittomien palveluiden käyttäminen hankalammaksi, että sieltä tuleva materiaali tulee, sitä pystytään hidastamaan. Tähän liittyy kysymyksiä yksilön suojasta tänä aikana, kun keskustellaan siitä, että nettivakoilusta ja muusta. Mutta tämä on asia, jota kannattaa miettiä, koska siellä on myös monesti näissä palveluissa on rinnakkain sekä laillisia että laittomia asioita. Ja voidaanko me vain sulkea pääsy sivuille, niin se ei välttämättä ole se ratkaisu. Sen takia mä oon yrittänyt hakea näitä luovia ratkaisuja. Se, että mitä niistä saadaan aikaiseksi. Toivottavasti nykyistä parempia ratkaisuja. Ja kiitokset ministeriölle. Nyt siirrymme sitten puhujalistaan ja edustaja Hirvisaari. Arvoisa puhemies, suomalainen tekijänoikeusjärjestelmä on nurinkurinen. On hyvä, että kansalaiset ovat ilmaisseet halukkuutensa sitä muokata. Aloite on hyödyllinen, sillä se toimii joka tapauksessa vähintään keskustelun herättäjänä. Tekijänoikeuslainsäädäntö ja siitä johdetut oikeustoimet ovat viime vuosina puhutelleet kansalaisia, ja on tullut selväksi, ettei kyse ole vain nörttien maailmasta. Tekijänoikeusjärjestöjä on monia, mutta minä kutsun niitä kaikkia nimityksellä teostomafia. Kymmenisen vuotta sitten tässä salissa käsiteltiin teostomaksujen ulottamista jopa Jumalan palveluksiin. Silloin se onneksi torpattiin selvillä lukemilla. Järjestelmässä on monia räikeitä vinoutumia, joista voisi pitää pitkän esitelmän. Yksi hölmöys on esimerkiksi siinä, että teostomaksuja maksetaan moneen kertaan eri musiikin teon eri vaiheissa, niin kuin edustaja Tynkkynenkin ehti mainita. Musiikin kuluttajaa teostomafia ei palvele, vaan ennen kaikkea omaa organisaatiotaan ja sen asiakasjäseniä. Jos musiikin kuluttaja haluaa tietää esimerkiksi teostovapaasta musiikista, hänen tehtävänsä on ylivoimainen. Teostomafia ei näet harrasta mitään yleishyödyllistä toimintaa, vaan se on häikäilemätöntä edunvalvontaa, ja sen tähden sen puolivirallinen yhteiskunnallinen asema pitäisi risua siltä pois. On tärkeää korostaa aloitteen ajavan sekä kuluttajan että artistin etua, minä olen sitä mieltä, koska tunnemme jo valitettavan hyvin lukuisat ylilyönnit ja kohtuuttomuudet, mitä tekijänoikeusteollisuus on kuluttajia vastaan ajanut, on tärkeää nostaa tässä keskustelussa pinnalle asiaa artistienkin näkökulmasta.
Ehdotettu lakimuutos avaisi tien monimuotoisimmille vapaammille sopimusmuodoille sallien artistille uudenlaista vapautta päättää oman teoksensa käytöstä. Yksi organisaatio ei voisi enää yksituumaan rajoittaa artistia sallimasta teoksensa käyttöä vaikkapa harrastusprojekteihin. Tätäkin tärkeämpää on aloitteen ehdottama artistin mahdollisuus päättää itse, voidaanko hänen nimeään käyttää usein julmat mittasuhteet saavuttaviin artistin nimeä lokaaviin hyökkäyksiin kuluttajia, eli omia asiakkaitaan vastaan. Lisääntyneen oman teoksen määräämisvallan lomassa ehdotetaan myös tekijän saamien korvauksien kohtuullisuuden tarkastelua. Arvoisa puhemies, summa summarum, kaiken kaikkiaan Suomen tekijän oikeusjärjestelmään tarvitaan joka tapauksessa täysremontti. Edustaja Vahasalo. Arvoisa puhemies, muuten olen sitä mieltä, että on hyvä, että tekijänoikeusasiat ovat opetus- ja kulttuuriministeriön puolella. Olen kuunnellut tätä keskustelua täällä ja ilokseni huomaan, että lähes kaikki yksimielisesti ovat tekijänoikeuden luovan alan työntekijöiden puolella. Tekijänoikeus on osa luovan alan työntekijän toimeentuloa ja meillä on paljon kulttuuri- ja media-alalla työpaikkoja, joiden olemassaolo on turvattava. Täällä on paljon puhuttu siitä, että ymmärretäänkö sitä, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Pitäisi saada näille diginatiiveille ja meille digikäyttäjille tietoa siitä, mitkä ovat ne lailliset keinot, mutta tosi moni tekee näitä myöskin tahallaan näitä laittomuuksia. Ja tästä syystä onkin tärkeää, että me luomme myöskin sellaisen järjestelmän, joka puuttuu tehokkaasti näihin laittomuuksiin. Jollei niitä puuttumiskeinoja ole, niin silloin ei ole mitään merkitystä lailla. Tekijänoikeuden parissa on monta vastakkaista intressitahoa ja meidän pitää löytää balanssi näiden välillä. Mikään taho ei saa lyödä toista korville, eikä se kannatakaan, koska nämä eri tahot ovat tavallaan symbioosissa toistensa kanssa. He tarvitsevat toinen toistaan. On ilolla pantava merkille, että eri intressitahot ovatkin lähestyneet toisiaan ja löytävät nykyään helpommin hyvän ratkaisumallin. Kansalaisaloite on erittäin haastava. Se sisältää monta pientä asiaa, se sisältää ristiriitaisuuksia, se sisältää virheellistä tietoa ja haluaisinkin viestiä kansalaisaloitteiden tekijöille, että jos haluaa edistää asiansa, niin täytyy pysyä faktoissa. Kuten on monta kertaa täällä jo havaittu ja sanottu, niin maailma muuttuu todella nopeasti ja meillä on näitä tekijänoikeuslakimuutoksia vähän väliä täällä käsittelyssä, mutta tohdin myöskin heittää ilmaan sen kysymyksen, että pystyykö tekijänoikeuslaki koskaan pysymään samassa tahdissa maailman muuttumisen kanssa. Edustaja Peltonen. Arvoisa puhemies, järkeä tekijänoikeuslakiin kansalaisaloitteella halutaan korjata voimassa olevan lainsäädännön ylilyönnit verkkovalvonnan ja vahingonkorvausten osalta. Esityksellä halutaan myös parantaa artistien ja muiden sisällöntuottajien asemaa sekä uusien verkkoteknologiaan perustuvien palveluiden kehittämistä. Esityksessä on kuitenkin mielestäni useita ongelmia, joita on käsitelty myös laajasti julkisuudessa ja joista olemme puhuneet jo täälläkin salissa. Esitys on varsin laaja, se sisältää 15 eri kohtaa, joita yhdistää vain se, että ne kohdistuvat tekijäoikeuslakiin.
Näistä muutosesityksistä seuraa lukuisia ongelmakohtia, joista nousee mieleen ajatus, että ajetaanko tällä esityksellä tekijöiden oikeuksia vai käyttäjien oikeuksia. Ensinnäkin esitys kumoaisi vuoden 2005 tekijänoikeuslain uudistuksessa säädetyt keinot torjua verkkopiratismia. Jo yksin tämä seikka viittaa siihen, että kyseessä on käyttäjien ei tekijöiden oikeudet. Toiseksi esitys alentaisi rimaa sen suhteen, millaisia parodiateoksia ja tuotteita saisi lupaa kysymättä ja maksamatta tehdä olemassa olevista teoksista. Lisäksi esitys muuttaisi TV-kaistatyyppisen verkko-PVR-palvelun striimauksesta yksityiseksi kopioinniksi. Tällaista palvelua myyvä yritys ei siis tarvitsisi enää lupia TV-ohjelmien käyttöön toisin kuin TV-yhtiöt laittaessaan ohjelmia omille nettisivuilleen. Arvoisa puhemies, tekijänoikeusaloitetta on ajettu julkisuudessa lähinnä vaatimuksella kohtuullistaa piraattituotteiden lataajien rangaistuksia. Tältä osin aloite näyttää varsin erikoiselta, koska laittomasta lähteestä lataaminen ei ole rangaistavaa. Piraattilataamisesta voidaan määrätä rangaistuksia tekijälle, korvauksia tekijälle, ei rangaistusta. Nykyinen laki kieltää piraattituotteiden levittämisen, eli sen, että jakaa toisten kaupallisia teoksia muille netissä. Tämän esityksen myötä kansainvälinen verkkopiratismi saisi Suomesta turvasataman ja digitaalisten palveluiden kehittäminen vaikeutuisi. Tämä tarkoittaisi esimerkiksi kirja-alalla sitä, ettei Suomeen olisi mahdollista kehittää sähköisiä kirjamarkkinoita, mistä kirjailija saisi tuloja. Edelleen teosten korvaukseton otto opetuskäyttöön veisi pohjan oppimateriaalituotannolta. Nykyisin kopiosto jakaa opetuskäytön tekijänoikeuskorvauksia vuosittain noin 8 miljoonaa euroa. Lukuisat eri tahot ovat esittäneet meille kansanedustajille huolensa tämän tekijäoikeusaloitteen suhteen. Kotimaisen luovan ja media-alan eri eturyhmät ovat kertoneet, että alan työpaikat ja tulevaisuus vaarantuvat, mikäli lakialoite menisi läpi. Luovan alan ihmisten toimeentulo perustuu hyvin pitkälti tekijäoikeuksiin, ja nyt nämä oikeudet asettaen kyseenalaisiksi. Arvoisa puhemies, hyviäkin asioita tässä esityksessä on. Tekijäoikeusasiat ovat monimutkaisia ja yhä lisääntyvät sähköiset palvelut ja sovellukset asettavat koko ajan lisähaasteita tekijäoikeuksille. Näistä asioista on syytäkin siis keskustella. Myös ehdotus kohtuullisen korvauksen vaatimuksen lisäämisestä on paikallaan. Se takaisi sen, että luovan alan työntekijä saisi kohtuullisen korvauksen työstään. Nykyisen alan työntekijät ovat liikaa kustantajien ja tuottajien armoilla. Lakiehdotus mahdollistaisi sen, että esimerkiksi kustannussopimusten ehdoista voitaisiin neuvotella kirjailijoita edustavien liittojen ja kustantajien välillä. Edustaja Immonen. Arvoisa herra puhemies. Nyt käsittelyssä olevan kansalaisaloitteen tavoitteena on voimassa olevan lainsäädännön ylilyöntien korjaaminen verkkovalvonnan ja vahingonkorvausten osalta. Kuten aloitteessa todetaan, sen tarkoitus ei ole muuttaa tekijänoikeuksien alaisen sisällön lataamista ja jakamista lailliseksi, vaan tehdä yksittäisten ihmisten tekijänoikeuksin suojatun sisällön lataamisesta rangaistavaa tekijänoikeusrikkomuksena. Tekijänoikeusrikoksista tuomittaisiin siis edelleen kaupalliseen tai laajamittaiseen tekijänoikeuksien suojatun sisällön jakamiseen syyllistyneet. Arvoisa puhemies, teknologisen kehityksen jatkuessa internetissä tullaan lataamaan ja jakamaan tiedostoja, musiikkia ja elokuvia yhä enemmän. Teknologista kehitystä ei voi eikä saa hidastaa sen vuoksi, että musiikki- ja elokuva-alan markkinatoimijat eivät osaa hyödyntää modernin maailman tarjoamia mahdollisuuksia. Erityisesti immateriaalin ja materiaalin ero olisi syytä ymmärtää ja ottaa huomioon myös lainsäädännössä. Tiedostolatausta ei voi rinnastaa esimerkiksi perinteiseen varastamiseen, sillä ladattaessa tiedosto pystytään kopioimaan ilman minkäänlaisia kustannuksia ja vieläpä siten, että alkuperäinen tuote säilyy molemmilla osapuolilla. Lisäksi tiedostojen jakaminen internetissä on musiikkialan toimijoille ilmainen ja erittäin tehokas tapa mainostaa omaa tuotettaan. Tutkimusten mukaan nimenomaan internetlataajat ovat kaikista aktiivisimpia musiikin ostajia. Arvoisa herra puhemies, tekijänoikeuslainsäädäntöä olisi korkea aika päivittää kansalaisaloitteen hengen mukaisesti, sillä esimerkiksi tekijänoikeusrikoksista langetettavat rangaistukset ovat tällä hetkellä kohtuuttoman kovia, eivätkä ne millään tavalla vastaa kansalaisten oikeustajua. Toivoisinkin, että eduskunta ryhtyisi toimiin lainsäädännön korjaamiseksi. Edustaja Muuri.
Arvoisa puhemies, tekijänoikeuslainsäädännön tärkein tehtävä on taata tekijälle oikeus teokseensa ja oikeus saada tästä kohtuullinen korvaus. Useimmille luovalla alalla työskenteleville tekijänoikeudet muodostavat olennaisen osan toimeentulosta. Digitaalisen maailman murros on kuitenkin nopealla tahdilla muuttunut toimintakenttää siten, että tekijänoikeuslaki tarvitsee uudistamista. Siksi aloite uudistuksesta on erittäin tervetullut. Aloite nostaa esiin monta huomiota vaativaa seikkaa ja epäkohtaa, mutta kokonaisuutena en voi aloitetta kannata. Osa esityksistä heikentää mahdollisuutta torjua piratismia ja siten ne eivät ole tekijän edun mukaisia. Se, mikä on suurena vaarana tässä, joka tässäkin keskustelussa näyttää olevan meidän suunta, me ei saada laittaa tekijöitä ja käyttäjiä vastakkain. On löydettävä uusia keinoja laillisten palveluiden mahdollistamiseksi. Tosiasia on myös se, että kansalaisten parissa jotkut piratismin vastaiset toimenpiteet, muun muassa korvausvelvollisuudet, ovat tuntuneet kohtuuttomilta. Keskustelussa menevät usein lataaminen ja jakaminen sekaisin. Lataamisessa puhutaan yleensä yksittäisen teoksen lataamisesta usein yksityiskäyttöön. Jakaminen taas tarkoittaa muun muassa vertaisverkon kautta jaettavia isoja määriä sisältöä. Hyvin paljon ristiriitojakin tämä kentällä herättävä tekijänoikeuksien tiedotus- ja valvontakeskus, heidän mukaansa 3 viime vuoden aikana rikkomuksista on tehty 340 sopimusta, ja keskimääräiseksi korvaussummaksi on muodostunut 1500 euroa. Jaossa on useimmiten noin 10 000 teoskappaletta. Eli näissä tapauksissa on kyse jakamisesta, ei yksittäisen teoksen lataamisessa, ja tässä on valtava ero. Ovatko korvaukset kohtuuttomia, sen mä jätän jokaisen itsensä pohdittavaksi. Olennainen osa tämän kansalaisaloitteen voimaa on avata tätä monimutkaista tekijänoikeuskenttää ja herättää rakentavaa keskustelua jatkokehittämästä varten, aivan kuten aloitteessa toivotaan. Tekijänoikeuksien puolustamisesta pitää huolta, sen tulee olla oikeutettua. Arvoisa puhemies, kannatettavaa esityksessä on muun muassa kohtuullisen korvauksen vaatimus. Tämä onneksi, kuten ministeriltä kuultiin, sisältyy opetus- ja kulttuuriministeriössä valmisteilla olevaan uudistuspakettiin. Toinen pohdinnanarvoinen kohta on mielestäni opetus- ja tutkimuskäyttö. Opetuskäyttö on haaste. Meidän pitäisi voida tuoda digitaalinen maailma kokonaisuudessaan luokkahuoneisiin, koska se on todellisuutta. Esityksen mukaista pakko-ottoa en kannata, mutta joku ratkaisu on löydettävä. Edustaja Alatalo puhui täällä aikaisemmin erilaisista lisenssisopimuksista ja muista. Nimenomaan erilaisella sopimuskulttuurilla me varmaan löydetään tähänkin uusi ratkaisu, koska ratkaisu me tarvitaan, sillä mediataitojen opettaminen on tämän päivän maailmassa erittäin tärkeää. On iso haaste mahdollistaa kaikki ne avaintaidot, joita kansalaiset tarvitsevat pärjätäkseen globaalissa digitaloudessa. Toinen pohdintaa kaipaava kohta on tutkimuskäyttö. Tutkimuskäytön mahdollistamiselle voisi löytyä keinoja, esimerkiksi oikeus käyttää teotta korvauksetta, mikäli voidaan selvästi nähdä, ettei sillä ole tekijälle taloudellista tai muuta vahinkoa. Tällä asenteella mä toivon, että me eduskuntana sekä valiokuntana että ministeri katsoo tätä aloitetta ja näkee täältä ne hyvät ehdotukset, ne, jotka on tarpeellisia ja jotka jatkotyöstöllä voidaan saada tekijänoikeuksia parantaa. Edustaja Alatalo. Arvoisa puhemies, Richard Bransonin on helpoin lähettää ihmisiä avaruuteen, kun pitää yllä levykauppaa. Yhtään Virgin-levykauppaa ei ole enää maailmassa. Legendaarinen Epes Music Shop lopetti Tampereella. Levyjä ei myydä enää. Totta kai laillinen lataaminen on siinä yksi syy, mutta ennen kaikkea piratismi on se suuri syy. Kyllä tämä kansalaisaloite ensinnäkin, niin sehän tekisi sen, että pirattitiedostojen lataaminen muuttuisi lailliseksi. Laista poistettaisiin kielto tehdä kopiota laittomasta lähteestä. Pirattipalvelun ylläpitäjä ei enää saisi hyvitysvastuuseen palvelun avalla levitystä tiedostoista. Tämä on se tosiasia, ja esitys toisi ansiotarkoituksen piratismirikoksen tunnusmerkistöön, ja nykyisin kuitenkin tässä on nimenomaan se pointti, että aiheuttaako teko huomattavaa haittaa tekijänoikeuden haltijalle. Aloitteessa väitetään myös, että jollain tavalla tämä tekijäoikeudet olisivat ongelma tutkimusmaailmassa. Näin on väitetty tässä kansalaisaloitteessa. Nyt kuitenkin tänään tuli selvitys, juuri ihan tuore selvitys, jonka mukaan tekijänoikeus ei estä tutkimustyötä. 1200 tutkijaa on vastannut eri tieteen aloilta, että se siitä. Todellakin täällä on puhuttu myös opetusmateriaalin käytöstä. Tämä aloitehan tähtää siihen, että se toisi laajan ja korvauksettoman yksityisen omaisuuden pakko-oton kuntien ja valtion käyttöön oppilaille. Ja tämä on tosiaankin, kuka tekisi enää oppikirjoja sitten, jos ne ilmaiseksi tuolla pyörittää. Teosten loukkaaminen
luvalliseksi parodiassa. Kyllä minä ainakin lähden siitä, että jos minun teostani parodioidaan, niin kyllä minä ainakin haluan korvauksen siitä. Mutta tässä tapauksessa sitä ei tulisi sitten enää. Ja sitten puhutaan tästä kohtuullisuusvaatimuksesta ja yhteistä kouraustandardista. Okei, tämä on kuitenkin yksityisoikeudellisia asioita, ja jokainen tietää, joka lähtee levytyssopimusta tekemään, että sitä ei tule, jos ei anna jossain määrin periksi. Saksassa tällainen on käytössä, mutta tällainen kollektiivinen sopiminen ei ole kovin helppoa. Sitten puhutaan tästä TV-verkkopalveluista. Siitä onneksi ministerillä oli hyvää kuultavaa, että siellä oltaisiin sopimassa tätä asiaa. Kaikkihan me haluaisimme verkossa katsella televisio-ohjelmia, mutta niin, että tekijät myös saavat kertaalleen ainakin sen korvauksensa. No sitten puhutaan siitä, että artistien rinnakkaislisensointi ja kielto-oikeus, lisämahdollisuudet, että artistit voivat suoraan neuvotella, mutta kyllä minä olen sitä mieltä, että edelleen me tarvitsemme tekijänoikeusjärjestöjä, jotka voivat kollektiivisesti turvata artistin edut. No, varsinkin rap-musiikissa on tullut tutuksi tämä välikopioiden tekeminen, ja siellä siteerataan, otetaan toisten musiikista näytteitä. Tämähän on eräänlaista taiteen tekemistä, ja voidaan ajatella, että se on jonkinlaista PR-ääkin, mutta jos siellä aletaan äänilevyn pitkiä kuoro- tai viulusoundia ja sävellyksiä käyttämään, niin kyllä tässä minun mielestä säveltäjän täytyy kyllä saada oma korvauksensa, eikä näin voida toimia. Eli tässä on paljon hyvin kyseenalaisia ehdotuksia. Olen samaa mieltä, kun tässä Moodik äsken sanoi, että koitetaan mieluummin lisenssoimalla ja positiivisilla asioilla viedä nettiteknologiaa läpi nuorille, mutta ei niin, että loukataan syvästi tekijöiden oikeuksia, koska kuka sitä musiikkia ja elokuvaa tekee, jos eivät he saa korvauksia. Edustaja Wallinheimo. Arvoisa herra puhemies. Hieman vaikeata lähteä edustaja Alatalon jälkeen näistä asioista puhumaan, kun miehillä taitaa olla kompetenssia eniten koko istuntosalissa. Mutta yritetään. Kuten tuossa debatissa totesin, vaikka en kannata tämän kansalaisaloitteen hyväksymistä sellaisenaan, on selvää, että me tarvitsemme tekijäoikeuslain ja käytännön selkeyttämistä. Epäselvyydet niin luovan alan työntekijöiden kuin kuluttajienkin oikeuksissa vaativat sitä. Eniten olen huolissani nykyisen epäselvän tilanteen vaikutuksista meidän yrittäjien mahdollisuuksiin pärjätä nopeasti etenevässä digitaalisessa taloudessa. Tunnetusti toimivat tekijänoikeussäädökset, yhtä lailla kuin innovointiin kannustava verotus, ovat jo nyt menestyvimpien digitalousmaiden kilpailuvaltteja. Arvoisa puhemies, uudistuksessa erityisesti keskiöön tulee nostaa tekijäoikeuksien omistajien aseman parantaminen. Sitä kautta meille voitaisiin saada lisää kaivattua yrittäjyyttä ja innovaatioita. Esimerkiksi kauan tuntemani musiikkoystäväni viesti päättäjille on selvä. Nykyinen tilanne on erittäin haastava. Kuluttajien suosimat YouTubet ja Spotifyt eivät tuo artisteille tällä haavaa rahaa. Arki on karu, jos noin 120 000 lataus- tai esityskertaa näissä palveluissa tuo artistille vain muutaman euron. Samalla nämä sinällään hyvät palvelut syövät perinteistä levymyyntiä. On päivän selvää, ettei tämä tilanne motivoi ketään kehittämään omaa osaamistaan tai luomaan uutta. Arvoisa puhemies, vaihtoehtoja edellä esitetyn tilanteen helpottamiseksi on olemassa. Monet niistä ovat toteutettavissa lainsäädäntöä virtaviivaistamalla. Toivottavasti tämän kevään aikana niistä käydään avoin keskustelu ja sen jälkeen voidaan tehdä yhteiset päätökset. Keskustelun avauksena tämä kansalaisaloite täyttää tehtävänsä. Riksdagsledamöter Nylander. Ärade talman. Den digitala utvecklingen skapar nya möjligheter och ställer samtidigt helt nya krav på vår upphovsrättslagstiftning. Grunderna till vårt nuvarande system skapades vid en tid som varken kände till internet, mp3-filer, datorprogram, e-böcker eller fildelning. Trots många delreformer har vår upphovsrättslagstiftning inte alltid till alla delar hunnit med de senaste årens snabba utveckling. Därför finns det ett behov av att se över delar av lagstiftningen. Tyvärr lyckas inte detta medborgarinitiativ svara på detta behov.
Däremot kan man kanske se mera se initiativet som en diskussionsöppning. Ett av medborgarinitiativets syften sägs att vara att förbättra artisters och andra innehållsproducenters ställning. Initiativets sagda syfte är dock motstridigt med många av de konkreta lagförslagen i initiativet. Ruotsalainen eduskuntaryhmä ei missään nimessä voi hyväksyä niitä aloitteen ehdotuksia, jotka tosiasiassa laillistaisivat nettipiratismin. Vastustamme muun muassa ehdotusta, joka poistaisi laillisen lähteen vaatimuksen yksityisessä kopioinnissa. Vastustamme myös esimerkiksi ehdotusta, jonka mukaan verkkopalvelun ylläpitäjällä ei olisi mitään vastuuta, jos toiset levittävät laitonta materiaalia palvelun kautta. Emme voi ymmärtää, miten sisällön tuottajien asema paranisi, jos esimerkiksi musiikin, elokuvien tai tietokonepelien laitoin kopiointi ja jakaminen verkossa sallittaisiin. Nämä ehdotukset vähentäisivät myös digitaalisten markkinoiden kehityksen kannustimia. Lehtitalot, TV-yhtiöt, kustantamot, elokuvateollisuus ynnä muut tekevät tällä hetkellä merkittäviä panostuksia kehittääkseen uusia digitaalisia palveluita, joiden avulla kuluttajat voivat helposti esimerkiksi katsoa elokuvia netin kautta. Helppokäyttöisten ja laillisten nettipalveluiden puute on ollut yksi taustasyy piratismiin. Mitä enemmän houkuttelevia ja helppokäyttöisiä vaihtoehtoja on markkinoilla, sitä vähemmän tarvetta piratismiin todennäköisesti myös on. Ärade talman, det kanske ändå också skäl att ställa den grundläggande frågan. Varför behövs upphovsrätter? I grund och botten handlar det om att värna om inhemskt skapande arbete. Upphovsrättsindustrin sysselsätter 3,2% av arbetskraften. Så som alla andra ska också författare, artister, kodare och konstnärer ha rätt till en skälig ersättning för sitt arbete. Kreativitet bör belönas. En helt annan sak är sedan att vårt nuvarande ersättningssystem inte till alla delar har hängt med den digitala utvecklingen. Här finns säkert utrymme för utveckling, till exempel med tanke på den så kallade privatkopieringsersättningen, även om det inte är lätt att hitta ett system som tillfredsställer alla parter. I enlighet med regeringsprogrammet bereder minister Arhinmäki nu ett lagpaket som bland annat ska reformera kompensationsavgiftssystemet. On myös hyvä, että opetus- ja kulttuuriministeriö tarkastelee säännöksiä, jotka koskevat nuorten tekemiä tekijänoikeuden loukkauksia. Tekijänoikeuksien valvonta ei saa johtaa kohtuuttomuuksiin. Ja sitten edustaja Virolainen, koska edustaja Heinonen on poistunut. Arvoisa herra puhemies, tänään käsittelyssä oleva järkeä tekijänoikeuslakiin aloite on ristiriitainen kokoelma ehdotettuja uudistuksia tekijänoikeuslakiin. Jotkut näistä esityksistä ovat kannatettavia ja jotkut puolestaan täysin vastustettavia. Immateriaaliset oikeudet ovat malliesimerkkejä asioista, joissa teknologian nopea kehitys asettaa haasteita meidän lainsäädännöllemme. Onkin tärkeää, että näitä asioita käsitellään myös tässä salissa, ja kun kansalaisaloite siirtyy valiokuntaan, niin että se saa sielläkin todella huolellisen käsittelyn. On aivan selvää, että nykyinen tekijänoikeuslaki johtaa joissakin tapauksissa kohtuuttomiin lopputuloksiin. Silti meidän on muistettava, että piratismi on tietoyhteiskunnan talousrikollisuutta. Varastaa ei saa, ja ymmärrän hyvin tekijänoikeusjärjestöjen huolen tekijöiden toimeentulosta. Esimerkiksi korvausvaatimusten pitää olla säällisessä suhteessa teosten hyödyntämiseen. Myös tekijöiden ansaintalogiikassa on varmastikin kehitettävää. Me kaikki tunnemme julkisuudesta tämän Nallepuh-tarroitetun tietokoneen. On aivan selvää, että ei ole mitenkään kohtuullista, että
jonkin musiikkikappaleen kopioinnin takia poliisi tulee kotiin ja vie sen kuuluisan Nalle Puh-tarroitetun tietokoneen. Digitaaliset sisällöt ja palvelut ovat nykyinen ja tulevaisuuden kasvuala, jonka kehityksessä meidän suomalaisten on syytä olla mukana. Onneksi hallitus on vahvasti sitoutunut digitaalisten markkinoiden kehittämiseen, ja siksi meidän onkin turvattava esimerkiksi oma oppimateriaalituotantomme ja pohdittava, millä tavoin uutta teknologiaa on mahdollista hyödyntää sekä käyttäjien, näiden asiakkaiden että tuottajien kannalta mielekkäästi. Myös toisten teosten kanssa vuorovaikutukseen pyrkiville taiteilijoille ja tutkijoille on taattavat kunnolliset toimintaedellytykset. Arvoisa puhemies, harmaan talouden vastustajina emme voi hyväksyä verkkopiratismia. Siitä syystä meidän on vedettävä tarkat rajat laillisen ja laittoman välille. Rajojen on kuitenkin oltava sellaisia, että niitä voidaan pitää kaikista näkökulmista perusteltuina ja yhteiskunnan myönteistä kehitystä edistävinä. Samalla on huomioitava EU-viitekehyksemme ja kansainvälinen kehitys. Emme tee omia ratkaisujamme umpiossa, mutta meillä on silti oltava omaa kansallista liikkumavaraa. Arvoisa puhemies, tästä kansalaisaloitteesta puuttuu yksi erittäin tärkeä kohta, nimittäin yritysvaikutusten arviointi. Jos me haluamme luoda kasvua luoville toimialoille, niin yritysten kasvumahdollisuudet, innovaatiotoiminta on keskeistä. Tässä tekijänoikeuslakialoitteessa mennään monissa kohdin liian pitkälle, mutta siinä on silti useita hyviä huomioita, ja itse asiassa joitakin on jo ministeriössä valmisteluputkessa, kuten ministeri Arhinmäki täällä totesi. Valiokunnan tehtävä on nyt todella paneutua aloitteeseen, ehkä jopa palastella se ja muodostaa niistä yksityiskohdista oma valistunut kantansa. On selvää, että tarvitsemme päivityksiä tekijänoikeuslakiin, joka sopii niin suomalaiselle kehittyvälle sisältöteollisuudelle kuin kuluttajille ja opettajille ja tutkijoille. Ja sitten on vuorossa edustaja Eerola. Arvoisa herra puhemies, minulla on täällä pöntössäni mukanani kädessä CD-levy. Se on julkaistu viime syksynä ja bändin nimi on Suuri Tuntematon. Olen itse sen yhtyeen laulusolisti ja myös sanottanut kaikki levyllä kuultavat kappaleet. Voin myydä teille vaikka tämän keskustelun jälkeen. Levyn johdosta saamani tekijänoikeuskorvaukset on olemattomat. Olenkin joutunut kitkuttelemaan kansanedustajan palkkiolla, kun tässä maassa ei musiikkia tekemällä itseään elätä. Huono levymyyntimme ei varsinaisesti kuitenkaan johdu tekijänoikeuslain kiertämisestä tai nettipiratismista. Meidän levyämme ei löydy piraattikopiona edes Viipurista, sillä se on yksinkertaisesti niin surkea tekele, ettei se oikein kenellekään kelpaa, mutta hienoa, että Oras Tynkkynen ilmoitti sen ostavansa. On hyvä asia, että tunnustamme nämä uudet formaatit, joiden kautta tietoa ja viihdettä nykyisin jaetaan. On yhteiskuntamme kehityksen kannalta tärkeää, ettemme liikaa kahlitse ihmisten vapautta jakaa ja saada tietoa helposti. Luovuus kukoistaa sitä kauniimmin, mitä laajemmat mahdollisuudet meillä jokaisella on seurata tieteen ja taiteen uusimpia virtauksia. Internetin kautta minäkin tänne eduskuntaan ponnistin. Ei ollut varoja mainostaa perinteisessä mediassa. Suhtaudun nyt käsittelyssä olevaan järkeä tekijänoikeuslakiin kuitenkin varovaisen kielteisesti. On oikein ja kohtuullista, että tekijä saa korvauksen tekemästään työstä. Oli se sitten kirjallisuutta, musiikkia, pelejä, elokuvia, tiedettä tai taidetta. Korkeatasoinen tekeminen tästä maasta loppuu tyystin, jos tekijät eivät elä sillä työllä, jota tekevät, ja ei tätä musiikin tekemistäkään voi ammattitaidottomien kansanedustajien sivuharrastukseksi jättää. Aloitteesta on minulle jäänyt kuva, että siinä pyritään myymään suurelle yleisölle yksipuolisia argumentteja käyttäen.
Riittävä tietopohja niistä argumenteista kuitenkin puuttuu, ja se ei siltä osin täytä lainvalmistelun olennaisinta perusosaa, eli tietoa. Pahinta aloitteessa on se, että sen perustelut ovat ristiriidassa säädösehdotusten kanssa. En tule kannattamaan tätä kansalaisaloitetta tässä salissa tässä muodossa, vaikka sillä toki ansionsa onkin. Nykyinen tekijänoikeuslaki on sekava. Jokaisen ihmisen tulisi tietää, milloin hän rikkoo lakia ja milloin ei. Ja sitten, arvoisa puhemies, tuli tällainen iso filosofinen kysymys mieleen tässä, kun äsken kuuntelin tätä debattia. Edustaja Kivelä sanoi, että on oikein, että Olavi Virran perilliset saavat vielä monen kymmenen vuoden jälkeen korvauksia niistä lauluista, jotka monta kymmentä vuotta sitten on levytetty. Onko se oikein, en tiedä, mutta jos Olavi Virran perilliset näitä korvauksia saa, niin miksi putkimies saa vain kertakorvauksen tekemästään putkiremontista, mutta ei osuutta siitä myyntivoitosta, joka talon arvon myötä sitten sille omistajalle tulee. Saati, että tämän putkimiehen perilliset sitten myöhemmin jonkunnäköistä korvausta vielä saisivat. Mutta nyt on poissa Richard Lermut Wallin ja edustaja Tolppanen, ja näin vuorossa on edustaja Mattila. Arvoisa puhemies, on tietenkin aluksi heti sanottava, että kannatan kansalaisaloitteiden tuomaa mahdollisuutta tuoda ajankohtaisia asioita parlamentaariseen keskusteluun ja näin siis lainsäätäjille tietoon. Ja nyt on esitetty uusittavaksi lainsäädäntöä osin toki syystäkin. Tavoite on hyvä, täällä on monen kertaan todettu. Ja mielestäni on myös ylimitoitettua, että 9-vuotiaan tietokone takavarikoidaan kotietsintöineen. Ymmärrän, että tietoa nuorilla saati lapsilla ei voi olla tarpeeksi siitä, mikä on laitonta ja mikä ei. Vaikka tämä takavarikko ja kotietsintä tietenkin on hyvä esimerkki valvonnan toimimisesta. Lakialoite toteaa tähän tyyliin näin, että jos ei tienaa rahaa piratismilla, ei se voisi olla rikos. Nykytilanne on toinen. On siis esitetty kuitenkin, että tämä aloite sallisi niin sanotun verkkopiraatismin, ja näin ei voi olla. Ei otsikko silloin vasta lakiesitystä järkeä tekijänoikeuslakiin. Me elämme kiihtyvällä tahdilla verkottuvassa yhteiskunnassa nopeassa muutoksissa, ja lainsäädännönkin on muututtava, vaikka tämä tietenkin tapahtuu hitaammin, ja siinä mielessä kansalaisaloitteet voidaan nähdä nopeutettuna reittinä viedä asioita eteenpäin. Ja yhdyn havaintoihin siitä, että nykylainsäädäntö on sekavahko ja tässä esityksessä on hyviä kohtia asioiden korjaamiseksi, mutta tällaisenaan en minäkään voi tätä kannattaa, en kaikkia niitä asioita, mitä esiin on tuotu. Esitys lienee ongelma myös digitaalisten markkinoiden kannalta, sillä ainakaan nyt tehty esitys ei digitaalisten markkinoiden tulevaisuutta liiemmalti pohdi. Toisaalta nyt tehdyn aloitteenkaan mukaan kaikki verkossa oleva ei muuttuisi lailliseksi. Ja tässä onkin paljon pohdittavaa valiokunnalle, kun tämä tulee valiokuntakäsittelyyn ja myöskin tekijänoikeuksien kaventamisen kannalta perustuslain näkökulmasta. On esitetty painavaa huolta taiteilijoiden taloudellisesta tilanteesta ja siitä, että korvauksia eivät saa ne, jotka ovat hengen tuotteiden luojia. Tämäkin ei mielestäni voi olla näin, ja koen ristiriitaisena sen kohdan, että teosta älköön muutettako ilman tekijän kirjallista tai taiteellista arvoa tai omalaatuisuutta loukkaavalla tavalla. Älköönkö sitä myöskään saatettako yleisön nähtäviin tekijää sanotuin tavoin loukkaavassa muodossa, mutta sitä voitaisiin käyttää satiirin tai parodian lähteenä. Tämä on aivan liian sekavasti ilmaistu, ja tällä todellakin on vaikutusta varmasti viranomaistoimintaan, ja kun alettaisiin käydä rajanvetoa siitä, mikä olisi laillista parodiaa ja satiiria ja mikä ei, ja epäilen, että poliisin resursseja tarvitaan paljon paljon muuhun. Ja seuraavana edustaja Jestivars.
kun saa kuvan näkyviin, niin sitten on hyvä. Arvoisa puhemies, minun puhe sivuttaa tämän tekijänoikeusdebattia, mutta kuuluu kuitenkin tähän näin. Tekijänoikeus omiin tuotteisiin ja palkoihin on itsensä selvää ja turvattavaa, mutta palkioiden keräjät, Gramex ja Teosto, ja heidän monopolivaltaa olisi laitettava tarkastuksen alle. Onko heidän yksin valtaa tällaisessa hinnoittelussa asianmukaista ja läpinäkyvää? He hinnoittelevat ja päättää, mitä kukin yritys pitää maksaa, riippuen paikasta, jos esimerkiksi siellä soitetaan musiikkia tai jotain muuta. Olisiko parempi, jos lainsäätäjä päättäisi, että maksajien asiakkaiden etujärjestöstä olisi kuultava tulevista hinnankorotuksista valmisteluvaiheessa, eikä niin kuin nyt jälkikäteen? Grames ja Teoston ehdotonta, jopa perikse antamatonta tulkintoja maksujen perusteista pienyrityksiä kohtaan olisi myös syytä saada asiakasystävällisempään suuntaan. Edustaja Tynkkynen, koska edustaja Salolainen on poissa ja varmaan Syskovits ei halua tuurata Salolaista. Arvoisa puhemies, näin alkuun haluan todeta väärinkäsitysten välttämiseksi, että olen itse saanut elantoni luovasta työstä. Tietääkseni en riko tekijänoikeuslakia, en ainakaan tarkoituksellisesti, mutta koska laki on jossain määrin epäselvä, niin tahattomista rikkomuksista en voi mennä takuuseen. Ja maksan itse erittäin mielelläni laillisista sisältöpalveluista. Perusajatus, että tekijälle kuuluu korvaustyöstä, on ehdottoman kannatettava ja sitä haluan itsekin tukea. Samalla pidän kuitenkin edelleen ilmeisenä, että nykykaltaisessa tekijänoikeuslaissa on merkittäviä ongelmia. Joitakin kommentteja tähän astiseen keskusteluun. Edustajat Pekonen ja Alatalo esittivät, että kansalaisaloitteessa on kirjoitettu väärää tietoa lataamisesta. He eivät kuitenkaan yksilöineet sitä, että missä kohtaa ja mitä virheellistä tietoa sieltä löytyy, minkä takia siihen väitteeseen on vähän vaikea pureutua. Edustaja Erkki Virtanen toivotti arvokkaita hautajaisia kansalaisaloitteelle. Kun aika moni edustaja tässä salissa on päinvastoin toivonut asiallista käsittelyä kansalaisaloitteelle, on ehkä vähän ennenaikaista lähteä arvokkaita hautajaisia järjestämään. Itse toivon, että valiokunta ja suuri sali aikanaan paneutuu tähän kansalaisaloitteeseen perusteellisesti, ja sitten jos hautajaiset ovat aloitteelle paikallaan, niin sitten ne hautajaiset pidetään. Mutta ettei nyt ennenaikaisesti näitä hautajaisia aleta jo järjestelemään. Edustaja Mäkisalo-Ropponen arvioi, että tämän kansalaisaloitteen läpi mentyä opetusmateriaalia voisi hyödyntää vapaasti ja se johtaisi siihen, että sitä ei kannattaisi tuottaa. Mutta itse asiassa tässä kansalaisaloitteessa todetaan, että muihin kuin opetus- tai tutkimustarkoituksiin tehtyjen teosten käyttäminen opetus- tai tutkimustarkoituksiin on sallittua. Eli jos vaikka edustaja Rauhala on tehnyt hyvän oppikirjan sairaanhoito-opiskelijoille, niin edelleenkään sitä ei kuka tahansa voisi noin vain kopioida korvauksetta, vaan edelleenkin siitä kuuluisi asian kuuluva korvaus edustaja Rauhalalle. No, edustaja Alatalo esitti, että tekijänoikeudet eivät estä tutkimuskäyttöä, ja voisin kuvitella ja toivon, että näin valtaosin onkin. Mutta meillä on myös tapauksia, joissa tutkimusta hankaloittaa nykyinen tekijänoikeussääntely. Yksi tunnettu esimerkki on vaikka se, että jos kielen tutkija haluaa käydä läpi laajan tekstimassan ja sen laajan tekstimassan perusteella tunnistaa joitakin ilmiöitä. Vaikkapa nyt ajankohtaisena esimerkkinä, että milloin alkaa tekemään on voittanut alkaa tehdä -muodon joissakin tekstimassoissa. Niin se edellyttää sitä, että niitä tekstimassoja voi aika laajalti ottaa tutkimuskäyttöön ja ainakin joidenkin tutkijoiden mukaan nykyinen tekijänoikeussääntely ei tällaista käyttöä mahdollista. No, edustaja Mattila oli sitä mieltä, että kansalaisaloitteen rajanveto luvallisen ja luvattoman parodian välillä on ongelmallinen ja tulkinnanvarainen, mutta kyllä tämä nykyinenkin oikeustila parodian suhteen on vähintäänkin epäselvä. Eli rajanveto-ongelmia meillä varmaan on nyt ja tulevaisuudessa, mutta me voimme lainsäätäjänä yrittää vaikuttaa siihen, mihin kohtaan se raja vedetään. Edustaja Saarakkala, koska edustaja Lehti on poissa. Arvoisa herra puhemies,
Viime kädessä kyse on siitä, että informaatio ja näkemykset, joista esimerkiksi ei-aineellisessa taiteessa voidaan katsoa olevan kyse, eivät voi olla automaattisesti kiinteään omaisuuteen verrattavia asioita. Informaatiota ja näkemyksiä pitää olla tarjolla veloituksetta. Jonkin toisen tahon luoman informaation ja näkemyksen laajamittainen ja kaupallinen levittäminen on asia erikseen. Taiteessa on kyse itseisarvoisesta toiminnasta, ja sitä tullaan aina harjoittamaan riippumatta siitä, säilyykö lainsäädäntö nykymuotoisena. On aina ihmisiä, jotka haluavat edistää omia näkemyksiään ja kertoa omista kokemuksistaan. Viihde on asia erikseen. Se saattaa vähentyä. Itse pyrin vastustamaan pinnallista viihteellistymistä ja kaupallistumista tässä asiassa, koska mielestäni se on omiaan vieraannuttamaan ihmisiä todellisuudesta ja näin johtaa ihmiskunnan ja yhteiskunnan entistä huonommalle tielle. Olen tässä asiassa siis tietyllä tapaa erittäin konservatiivinen. Kyse on toki vaikeasta kokonaisuudesta, mutta mielestäni on oikein, että nykytilanne kyseenalaistetaan rohkeasti. Se on palvelus koko yhteiskuntamme tulevaisuudelle. Luulenpa, että joidenkin kymmenien vuosien päästä tätäkin eduskunnan salikeskustelua arvioidaan aivan toisesta näkökulmasta kuin mistä pääosa kansanedustajia on tänään sitä arvioinut. Edustaja Heinonen. Arvostettu puhemies, kyllä tekijänoikeuksiin varmasti järkeä tarvitaan. Tämän kansalaisaloitteen otsikosta on varmasti helppo olla aika lailla yhtä mieltä. Siellä on korjattavaa ja sen takia hallitus jo valmisteleekin omaa esitystä, joka on nyt ollut jo lausunnoilla hallituksen esityksenä ja palaan siihen muutamalla sanalla tuossa lopussa. Mutta tämä keskusteluhan lähti liikkeelle aika lailla siitä, että tuo 9-vuotias pikkutyttö, ainakin perheen tai isänsä kertoman mukaan ja oman kertoman mukaan, oli vahingossa ladannut musiikkia netistä ja oli käynnissä tällainen TTVK-kampanja, jossa nimenomaan haluttiin tarkkailla tämän yhden artistin levyn laitonta lataamista netistä, ja tämä tyttö jäi siinä kiinni, ja poliisi vei hänen tietokoneensa, ja sen jälkeen tuli se mediakeskustelu, mikä syntyi, ja valitettavasti siitä joutui myös kärsimään tämä muusikkokin aivan aiheetta, ja se oli ehkä sen keskustelun ikävin puoli, että häntä syyllistettiin siitä, että hänen etuja puolustettiin. Hänellä ei ollut itse asiassa edes mahdollisuutta nostaa käsiä ylös ja sanoa, että annetaan olla tämän pikkutytön keissin, vaan se asia eteni tämän artistin niin kuin tahdon vastaisesti. Ja toisaalta ymmärrän sen, että miksi olisikaan pitänyt joustaa siinä mielessä, että hänen oikeuksiaan siinä valvottiin, mutta julkisuus kääntyi artistia vastaan. Tässä kansalaisaloitteessa on yli 10 erilaista esitystä, ja tämä on mitaltaan 17 sivua pitkä, ja tämän isoin ongelma on se, että tämän esittelyteksti ja itse monimutkainen pykäläteksti on monin paikoin ristiriidassa. Sieltä löytyy varmasti kohtia, joita on helppo kannattaa, mutta sieltä löytyy myös kohtia, joita en missään tapauksessa voi kannattaa enkä edes ymmärtää. Ja näin on minun tietääkseni käynyt myös osan allekirjoittajienkin kanssa, joihin edustaja Tynkkynen viittasi. En aliarvioinut heidän tapaansa, mutta näin muutamat muusikot esimerkiksi julkisuudessa kertoivat, että tuon oman kiireisen elämäntavan ja esittelytekstin ja nopean, että kyllähän tekin haluatte, että teidän asemaa näin ja näin ja näin, ja he laittoivat nimen, ja sen jälkeen alkoi paljastua, mitä kaikkea tuo kansalaisaloite pitää sisällään.
Se murentaisi vuoden 2005 säädetyt keinot torjua verkkopiratismia, ja sen tavoitteet ovat epäselviä, ja tämä aloite jopa sallisi piratismin. Arvoisa puhemies, tässä aloitteessa muun muassa todetaan, että lievennettäisiin lataajan rangaistuksia. Lieventää levittäjän rangaistuksia, sitä voitaisiin, mutta lataajalle on jo tällä hetkellä todettu, että se on kiellettyä, mutta se ei ole rangaistavaa. Ymmärrän, että nykylaki tietyllä tavalla haittaa opetusta, mutta en siitä huolimatta ole valmis tekijänoikeuksia heikentämään niin, että esimerkiksi sellaisen opetusmateriaalin tekijä tai musiikin tekijä ei saisi siitä omaa korvausta, jos sitä käytetään opetuskäytössä, ja sitäkään osaa en tässä aloitteessa voi olla tukemassa. Hyvät lailliset palvelut ovat paras keino musiikin tekijänoikeuksien takaamiseen, ja itse pidän tärkeänä sitä, että nimenomaan tekijänoikeuslakia uudistetaan ja ylläpidetään niin, että se huolehtii aina heikomman, ja tässä tarkoitan musiikin tekijää kontra sitten bisnestä, musiikkimaailmaa, ja tämä perusperiaate pitää säilyttää. Palaan tuon hallituksen esityksen, arvoisa puhemies. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin edustaja Heinoselle. Kansalaisaloitettahan voi kannattaa ainakin kahdella eri perusteella. Ensimmäinen on se, että kannattaa jokaista kansalaisaloitteen esitystä pilkkua ja pistettä myöten, tai voi kannattaa kansalaisaloitetta sen takia, että saa tärkeäksi kokemansa asian meidän kansanedustajien käsittelyyn. Uskon, että moni tämänkin kansalaisaloitteen kannattaja olisi tyytyväinen, että jos eduskunta asiaa perusteellisesti punnittuaan päätyisi hylkäämään osan kansalaisaloitteen esityksistä, mutta hyväksyisi osan. Mutta arvoisa puhemies, tänään on salissa oltu paljosta eri mieltä, mutta nähdäkseni myös paljosta samaa mieltä. Ensinnäkin täällä aikalla kaikki tuntuvat olevan sitä mieltä, että on tärkeää keskustella tekijänoikeuksista myös täällä eduskunnassa. Ja tämän takia haluankin kiittää kansalaisaloitteen tekijöitä, koska kiitos heidän, me saamme tätä keskustelua nyt tänään täällä käydä. Toiseksi kaikki tuntuvat olevan yhtä mieltä siitä, että nykyisessä tekijänoikeuslaissa on puutteita. Mitä puutteita ja kuinka vakavia, niin siitä varmasti meillä on erilaisia näkemyksiä, mutta että puutteita yhtä kaikki löytyy ja niihin on hyvä etsiä ratkaisuja. Ja useimmissa puheenvuoroissa tuntuu vallitsevan myös sellainen näkemys, että tässä kansalaisaloitteessa kaikista mahdollisista puutteistaan huolimatta on myös elementtejä, jotka ansaitsevat mahdollisesti tulla hyväksytyksi. Esimerkiksi tämä kansalaisaloitteen kohtuullisuusesitys kuulosti hyvinkin samankaltaiselta kuin mitä ministeri Arhimäki kuvaili, että hän on pyytänyt tekijänoikeuslain uudistusta varten selvittämään. Yhden asian vielä haluan tuoda esiin. Osa näistä kansalaisaloitteen esityksistä on sellaisia tekijänoikeuslain säädännön piirteitä, jotka jo ovat joissakin maissa käytössä tai joita parhaillaan harkitaan joissakin muissa maissa hyväksyttäväksi. Ja sen takia uskon, että yksi tapa paneutua tähän kansalaisaloitteeseen voisi olla tehdä kansainvälistä vertailua ja katsoa, että miten joissakin muissa maissa tekijänoikeuksien turvaa on järjestetty. Edustaja Heinonen. Ja arvoisa puhemies, tuohon opetus- ja kulttuuriministeriön valmistelemaan hallituksen esitykseen, joka on lausunnoilla, niin yhden asian siitä haluan esille nostaa, mitä minun mielestäni on syytä pohtia, on tämä yhteyden hidastamismahdollisuus, joka esityksen mukaan loukkaisi vähemmän sananvapautta kuin tuo täydellinen keskeyttäminen. Ja minun mielestäni on syytä pohtia sitten tarkkaan, millä tavalla tämän järjestelmän kustannukset tullaan kattamaan tulevaisuudessa, jos tällainen hidastamismalli otetaan käyttöön. Eli voidaanko niitä kustannuksia laittaa kaikkia operaattoreille, jotka ovat itse asiassa siinä vain välillisenä, tietyllä tavalla vaikkapa postikonttorityyppisenä välittäjänä. Ja se on minun mielestäni yksi asia, joka pitää huolella läpikäydä. Arvoisa puhemies, itse kannatan sellaisia tekijänoikeuksia, jotka vahvistavat luovan alojen toimijoiden asemaa ja tätä taloutta, ja kyllä se niin on, että ilman toimivaa tekijänoikeutta suomalainen kulttuuri kuihtuisi pois, ja tästä meidän pitää pitää huolta ja kiinni,
mutta samaan aikaan niitä järkeistämistoimenpiteitä, jotka esille ovat nousseet, niin on syytä pohtia. Ja ymmärrän, että tämän kokonaisuuden hallitseminen ja eteenpäin vieminen järkevällä tavalla ei ole kaikista helpoimpia tehtäviä, mutta uskon, että tähänkin yhdessä löydetään järkevä ratkaisu, joka tukee ennen muuta näitä musiikin tekijöitä. Edustaja Vahasalo. Puhemies, on ollut mielenkiintoista seurata tätä keskustelua, lähetekeskustelua täällä, ja nyt kun se sitten tulee meille valiokuntaan, niin varmasti se saa arvoisensa ja hyvän käsittelyn siellä. Haasteellista tässä aloitteessa on just tämä, että tämä on kirjoitettu tämmöiseen pykälämuotoon, ja että siellä on monta erilaista asiaa, ja jotka käsittelee eri juttuja, mutta että se, mikä on mielenkiintoista, on myöskin se, että ongelmallista, että kun meillä on tavallaan tietyt periaatteet luovan työn tekijöiden osalta, toimeentulotuen osalta päätetty ja sovittu, niin siinä mielessä nämä saattaa olla siihen nähden vähän ristiriitaisia, ja tämän kansalaisaloitteen lopputulos on varmasti sellainen, jota ehkä nämä aloitteen tekijät itse eivät soisikkaan. Se on ihan normaalia käytäntöä, että lakialoitteet täälläkin salissa aina yleensä hylätään, vaikka sitten asia eteenpäin jossain määrin voi mennäkin eri kohdissa. Mutta kaiken kaikkiaan haluan kiittää tästä keskustelusta, ja tuntuu valiokunnan puheenjohtajana hyvältä siinä mielessä, että tätä kulttuuria arvostetaan Suomessa, ja kuten hallitusohjelmassakin sanotaan, niin kulttuurin edistämistä täytyy jatkaa. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Käsittelyn pohjana on ulkoasiainvaliokunnan mietintö 7. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Käsittelyn pohjana on lakivaliokunnan mietintö 18. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on sivistysvaliokunnan mietintö 16. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Heinonen.